Tietäjä. Kokoelma käytännöllisiä neuvoja ja tietoja eri aloilta parhaimpien lähteiden mukaan. Aakkosellisella luettelolla varustettu. Vuonna 2023 äänikirjaksi tuottanut Karahkakoira Audio. Typografian dekoodaus Jukka-Pekka Rajakangas. Lukija Topi Samsuun. Kannen kuva OpenAI ja Topi Samsuun. Esipuhe äänikirjaan. Tietäjän painettu versio julkaistiin vuonna 1900 Tampereella Wesanderin kirjakaupan ja kustantaja Arnold Öhnbergin toimesta. 123 vuotta myöhemmin on tullut aika esittää tuon aikainen tieto auditiivisena teoksena. Se fyysinen kirja, johon tämä ääniteos perustuu, katkeaa äkillisesti sivulla 52. Kun tämän johdosta aakkosellinen luettelo puuttui, päätin tässä äänikirjassa esittää hakusanat aakkosjärjestyksessä. Alkuperäisteoksessa on käytetty numerointia, mutta se loppuu yhtäkkiä 20 hakusanan jälkeen. Numeroinnit on poistettu äänikirjasta. Lisäksi ilmiselvät lyöntivirheet on korjattu. Muutoin sisältö on kuitenkin säilytetty alkuperäisenä. Mainittakoon, että jotkin hakusana-artikkelit alkavat otsikkomaisella aihesanalla, jota seuraa piste. Toiset puolestaan alkavat suoraan ensimmäisellä virkkeellä ilman otsikkoa. Hakusana-artikkeleiden vaihtumista merkitsee seuraava ääni. Tietäjä. Mukavia kuunteluhetkiä menneisyyteen. Tietäjä. 2261 tuntia vuodessa auringonpaistetta on Hobartin kaupungissa Tasmaniassa, kun Oxfordissa Englannissa on vain 1158. Saari on hyvin terveellinen ilman alaltaan. Ilman täyttää eukalyptustuoksu, jonka sanotaan parantavan syöpää. Kuolevaisuus on vain 8,8% 1000. Tietäjä. 6576 metriä korkea on Kilimanjaro, Afrikan korkein vuori, jonka harjulle saksalainen tutkijatohtori Hans Meyer on kiivennyt. Tietäjä. Aerometri. Juoksevat aineet ovat hyvin eripainoisia. Viini, spree ja eetteri esimerkiksi ovat vettä kevyempiä, kun taas jotkut mineraalihapot ja suolaliuokset ovat raskaampia. Täten on mahdollista saada selville, onko jokin juokseva aine väärennetty tai miedonnettu, koska sillä siinä tapauksessa ei ole oikeata painoansa. Sitä varten käytetään erästä laitosta, jonka nimi on aerometri. Se on lasinen, umpinainen putki, jonka toisessa päässä on elohopeainen pallo ja jossa muuten on kyljessä asteikko. Kun aerometri lasketaan seisomaan johonkin juoksevaan aineeseen, niin se vaipuu kevyeeseen aineeseen syvemmälle kuin raskaaseen, sillä raskas neste kannattaa paremmin kuin kevyt. Ennakolta tiedetään esimerkiksi kuinka syvälle aerometri painuu alkoholiin. Jos tähän on sekoitettu vettä, joka on raskaampaa nestettä, ei aerometri painukaan kyllin syvälle ja silloin tietää, että sekaan on pantu vettä. Samoin tutkitaan muita nesteitä. Tietäjä. Appelsiinien säilytys. Hedelmät kuoritaan tarkasti. Valkoinen kuori poistetaan myös. Jaetaan osien mukaan ja varistetaan siemenet pois. Kuoritut appelsiinit punnitaan, sama määrä sokeria keitetään niin kauan, että se lankamaisesti valuu kauhasta. Appelsiinit kaadetaan tähän liemeen ja kiehautetaan kerran, jonka jälkeen keitos kaadetaan vatiin jäähtymään seuraavaan päivään. Silloin kaadetaan liemi pois ja keitetään se sakeaksi siirapiksi, joka kaadetaan appelsiinien päälle lasipurkkiin. Suulle köytetään tarkasti vahapaperia ja ketto. Tietäjä.
yleisesti luultu vähenevän. Nyt väittää paikan kalastusinspektori herra Barry, että asianlaita on päinvastainen. Saaret, jotka olivat merkityt vuosien 1847, 1874 ja 1880 kartoissa, ovat hävinneet veden alle. Hän otaksuu, että Araljärven vesimäärä riippuu niiden jäävuorien vaihtelevasta sulamisesta, joka on Amur Darjankin vedenlähde. Tässä sisäjärvessä on paljon kaloja. Itäisellä rannalla saatiin vuonna 1889 melkein 3 miljoonaa kiloa kaloja, joiden arvo nousi 2 miljoonaan markkaan. 865 veneellä. Miehistönä uraalilaisia, kasakoita ja kirgiisiä. Järvi on syvimmällä kohdalla 62,5 metriä syvä. Etelä-Darjan delta, virran suun ympärille kerääntynyt muta, on kasvanut 2 kilometriä viimeisinä 50 vuonna, vaikka vesi on entistä korkeammalla. Tietäjä. Celsiuksen, Romyn ja Fahrenheitin lämpömittarien suhde toisiinsa. Meillä mitataan lämpöä tavallisesti Celsiuksen lämpömittarilla, jonka 0-aste osoittaa veden jäätymiskohtaa ja plus 100 astetta veden kiehumiskohtaa. Kun taas tahdotaan osoittaa suurempaa kylmyyttä kuin 0-aste, lasketaan nollasta alaspäin niin kutsuttuja miinusasteita, joita merkitään miinusmerkillä. Niinpä on miinus 20 astetta tavallinen pakkanen. Muissa maissa käytetään myös toisia asteikkoja, nimittäin Romyn ja Fahrenheitin. Romy poikkeaa Celsiuksesta vaan siinä, että astevälit ovat toiset, joten esim. 10 astetta Celsiuksen mukaan on sama kuin 8 astetta Romyn mukaan. Tästä näkee, että Celsiuksesta päästään Romyyn, jos lisätään 1/4. Tätä vastoin poikkeaa Fahrenheit Celsiuksesta enemmän. Celsiuksen 0-aste on plus 32 Fahrenheitia ja plus 1 aste Celsiusta on plus 33,8 astetta Fahrenheitia. Siis vastaa 1 aste Celsiusta 1/80 Fahrenheitia, joten esimerkiksi veden kiehumiskohta on plus 212 Fahrenheitia. Yhteistä Celsiukselle ja Fahrenheitille on se, että elohopean jäätymiskohta on miinus 40 astetta. Mutta kun Fahrenheitin astevälit ovat pienemmät, nousee asteiden lukumäärä suuremmaksi niin, että kuten sanottu, Celsiuksen päästessä 0 asteeseen, Fahrenheit on jo kerinnyt plus 32 asteeseen. Tietäjä. Englantilaisia leipiä. 125 grammaa hienoksi hakattuja mantelia, 125 grammaa hienoa sokeria, 125 grammaa jauhoja ja 75 grammaa voita, hiukan sitruunan kuoren raapetta, 1 kokonainen ja 2 munan ruskuaista sekoitetaan taikinaksi, josta muodostetaan pieniä, pitkäkkäitä kakkuja. Ne pannaan voidellulle pellille, voidellaan munanruskuaisella ja paistetaan uunissa tasaisessa kuumuudessa. Tietäjä. Geraniumin juuren mehu pysäyttää verenvuodon. Tämän ovat englantilaiset oppineet kafferilaisilta ja zululaisilta Etelä-Afrikan sodassa. Varsinkin on pelargonian juuri tehokas. Tietäjä. Halvalla kahvia. On huomattu, että hienoksi jauhettua kahvia tarvitsee puolta vähemmän kuin karkeaksi pienennettyä. Jos morttelissa eli hakkurissa hakataan kahvipauvut hienoksi jauhoksi, tarvitsee niitä vaan noin 1/5 siitä, mitä karkeaksi jauhettuna pitää käyttää. Kumminkin tulee kahvi ihan yhtä hyvää. Tietäjä. Halvaus. Ellei lääkäri heti ole saatavissa, joka tietysti on tärkeintä halvauskohtauksissa, voi olla hyvinkin tärkeää tietää, miten sairaan suhteen on meneteltävä, kunnes lääkäri saapuu. Halvaus voi olla riippuvainen monenlaisista taudeista, joten se vaatii erilaista käsittelyä
aina asianhaarain mukaan. Ainoastaan lääkäri voi päättää, miten kulloinkin on tehtävä. Tavallisimmin halvaus ilmaantuu siten, että sairas äkkiä lyyhistyy kasaan. Silloin hänen toinen puolensa, toinen kätensä ja jalkansa ovat halvautuneet, hän ei voi niitä liikuttaa. Mutta voihan tauti ilmetä hiljaisemmallakin tavalla. Sairaan päätä huimasee, toisen sivun jäsenet ovat voimattomat ja puhe sekavaa. Kaikkein ensimmäiseksi on irroitettava ahdas puku, hankittava raitista ilmaa ja sairas asetettava niin, että yläruumis ja pää ovat korotetut. Päähän köytetään kylmä kääre tai vielä parempi on jääpussi. Jos halvaus on kohdannut vasenta puolta, pannaan jääpussi oikealle puolelle päätä, mutta kun oikea puoli on halvaantunut, pannaan se vasemmalle. Sairaalle on annettava jotakin vatsaa pehmittävää ainetta. Suu ja nielu puhdistettakoon aseptiinilla, stromatolilla tai muulla sellaisella. Jos kasvot ovat kovin punaiset, on hyvin tärkeää pitää päätä ja yläruumista kohotettuna. Tarkoin on katsottava, että hengitys käy vapaasti ja helposti. Tietäjä. Hanhenpoikasia saa emä pitää 24 tuntia siipiensä suojassa. Sitten ne viedään lämpimään huoneeseen, esimerkiksi keittiöön, jossa pidetään 5-6 päivää. Sen jälkeen ne voivat olla ulkona tuulen suojassa. 14 päivän vanhoina ei niitä tarvitse erityisesti suojella, kunhan vaan katsotaan, ettei niiden höyhenpuku pääse läpimäräksi kastumaan. Kuuma auringonpaiste voi ne helposti tappaa. Tietäjä. Hansikkaita, jotka tuntuvat ahtailta, voi venyttää paraiten kietomalla ne ensin kosteaan, ei märkään, puhtaaseen vaatteeseen, jossa ne saavat olla tunnin aikaa. Nahka käy tästä pehmeäksi ja venyy helposti eikä repeä käteen vedettäessä. Tietäjä. Herkkusienien eli champignonien istuttaminen. Herkkusieniä voi istuttaa ruukkuihin, puulaatikkoihin tai koreihin. Laatikko olkoon 1 metrin pituinen, 0,5 metrin levyinen ja 1/4 metriä syvä. Laatikko täytetään juuri tallista otetulla hevosenlannalla puoleksi. Jos lanta on märkää, kuivataan sitä muutama päivä, jonka jälkeen se sullotaan lujasti laatikon pohjaan. Kun lanta alkaa kuumeta eli palaa 2-3 päivän päästä, taitetaan sienen siemenmukulat 3 yhtä suureen osaan ja asetetaan sullotulle lannalle noin 7 senttimetrin päähän toisistaan. 5-6 päivän kuluttua otaksutaan siemenen sekaantuneen lantaan ja silloin sullotaan taas noin 3 senttimetriä paksu kerros tuoretta lantaa laatikkoon. 14 päivän kuluttua sullotaan 5 senttimetrin paksuinen multakerros. Kun multa näyttää kovin kuivalta, kastellaan hiukan hailealla vedellä. 5-6 viikon kuluttua alkavat herkkusienet kasvaa. Niitä riittää 6 viikkoa, jopa 2 kuukauttakin. Ne eivät tarvitse valoa eikä raitista ilmaa, ainoastaan hiukan vettä silloin tällöin. Jos herkkusieniä poimitaan pieninä, saadaan kustakin laatikosta 15-30 litraa, riippuen vuoden ajoista ja muistakin seikoista. Laatikot säilytetään kuivassa, pimeässä paikassa, kellarissa, jossa ei jäädy. Jos eri aikoina kylvää herkkusieniä, saa niistä nauttia pitkin vuotta. Herkkusieniä voi viljellä ilman lantaakin, ja tuntijat pitävät niitä silloin parempina ja hienomman makuisina. Laatikon pohjaan levitetään noin 2 senttimetriä paksulta olkia, siemenmukulat jaetaan pieniin kappaleisiin ja kylvetään tiheään olkien päälle ja peitetään 7 senttimetrin paksuisella, hyvin sullotulla multakerroksella. Aina kun multa tuntuu päältä kuivalta, kastellaan höyrellä eli hiukan lämpimällä vedellä. Herkkusieniä näin viljeltäessä tarvitsee sieniä puolta useimmin kastella kuin edellisellä tavalla, jolloin lanta tuottaa kosteutta. Herkkusienet ovat valmiita käytettäviksi noin 5-6 viikon kuluttua kylvämisestä, joskus varhemminkin, riippuen huoneen eli säilytyspaikan lämmöstä.
Herkkusienen siemeniä saa ostaa hyvin varustetuista siemenkaupoista tai myös kerätä itse kesällä. Tietäjä. Hopea- ja kupariesineitä voi kiilloittaa vedellä, jossa on keitetty valkoisia herneitä. Suolaa ei kumminkaan saa olla keittäessä ja vesi on tarkoin siivilöitävä. Pesun jälkeen hierotaan ja pyyhitään metalliesineitä tarkasti villaisella pehmeällä tilkulla. Tietäjä. Hyasinttia viljellessä on huomioon otettava, ettei käytetä uusia ruukkuja. Sipuli itää kyllä ja juuret leviävät, mutta kun ne sattuvat laitaan, mätänevät ne. Tässä tapauksessa ei auta sekään, että ruukkua pidetään vedessä, sen pitää olla mullassa pitkän aikaa. Ei ollenkaan ole haitaksi kastella hyasinttia jäällä ja kylmällä vedellä. Se hidastuttaa niiden kehitystä, mutta mitä pitkällisempi se on, sitä voimakkaampia kukat tulevat. Tietäjä. Ihmisen paino riippuu tietysti monista seikoista, kuten koosta, lihasten laadusta ynnä muusta, mutta koska kaikilla pitää olla joku keskimäärä, joku oikea suhteellisuus, niin voidaan sanoa, että sopusuhtainen ihmisruumis, joka ei ole laiha eikä lihava, painaa pituutensa nähden määrätyn verran. Kun numeroilla koitetaan tätä suhdetta pituuden ja painon välillä määrätä, niin huomataan helposti, että suhde on seuraava. Sopusuhtainen ihminen painaa niin monta kiloa kuin hänen pituutensa laskettuna senttimetreissä on 1 metriä suurempi. Siis esim. 170 senttimetriä pitkä mies painaa 70 kiloa olematta laiha tai lihava. Tietysti tämä kaava ei sovellu silloin, jos ihminen ei ole jotakuinkin täyteen mittaan kasvanut. Tietäjä. Ikkunanlasin voi tehdä himmeäksi ja läpinäkymättömäksi vetämällä lasille pehmeällä sudilla seuraavaan tapaan valmistettua seosta. Noin 1/8 litraan kaljaan sekoitetaan kourallinen suolaa ja sulatetaan hyvin. Näin saatu himmeä väri voidaan pestä pois kuumalla vedellä. Tietäjä. Jalkojen hikoileminen voidaan parhaiten poistaa suurimmalla puhtaudella. Kengät olkoot väljät, vaan ei liian lämpöiset. Sukkia on ahkeraan muutettava. Sitä paitsi pitää usein pestä jalkoja kylmällä vedellä. Pesuvedessä voi käyttää männynkuoriöljyä. Tietäjä. Jäätyneitä akkunoita voi sulattaa nopeaan siten, että vahvalla kuumalla suolavedellä voitelee laseja ja heti jälleen kuivaa ne. Tietäjä. Kahvi. Hyvää kahvia saadaan, kun sekoitetaan mokkaa, jaavakahvia ja jamaikapapuja. Hyvä on ostaa paljon kahvia kerrallaan, sillä pavut tulevat paremmiksi kauan säilytettynä. Kahvi on poltettava kotona ja poltetut pavut säilytetään villakankaisessa pussissa. Ainoastaan tarvittava määrä jauhetaan kerralla, sillä kahvin tuoksu säilyy täten parhaiten ja samoin paahtuessa syntynyt öljymäinen aine papujen pinnalla, jossa kahvin elähyttävä voimajuuri on. Se vaikuttaa aivoihin ja hermoihin karkoittaen uneliaisuuden. Jos kahvi on hyvin valmistettu ja sitä juodaan kohtuullisesti, niin on se terveydeksi, mutta vahingollista kun liiaksi juodaan. Ehtoopäivällä päivällisen jälkeen saa kahvi olla vahvaa ja on juotava ilman kermaa. Iltaisin taas estää kahvinjuonti unen, joten niiden, joiden pitää valvoa yönsä, olisi edullista käyttää virvoitusaineena kahvia eikä väkeviä juomia, konjakkia ja muuta sellaista. Kahvi parantaa päänsärkyä, karkoittaa väsymyksen, jos se on seurauksena liikanaisesta aivojen rasituksesta. Jos ennen kahvinjuontia nauttii lasin kylmää vettä, pehmenee kova vatsa. Hengenahdistuksessa auttaa vahva kahvi. Vahingollista on kahvi vatsakatarrille, varsinkin aamulla. Tietäjä.
Kahvin keittäminen. Pitää käyttää paraita papuja, polttaa ja jauhaa juuri ennen keittämistä. Kahvipannu lämmitetään ja kahvi pannaan pohjalle, kiehuvaa vettä kaadetaan päälle. Kahvin kaikki virkistävät ominaisuudet liottuvat näin kyllä veteen ja maku tulee hyvä, jos käyttää riittävän määrän kahvia. Taikka toisella tavalla. Tarvittava määrä kylmää vettä jaetaan 2 yhtä suureen osaan, toinen osa ja kahvi pannaan pannuun kiehumaan, selitetään ja seisotetaan hiukan ja sitten kaadetaan liemi eri astiaan. Toinen puoli vettä keitetään 3 minuuttia, seisotetaan ja selitetään ja kaadetaan edellä keitetyn kahvin sekaan. Näin keitettynä on kahvissa kaikki ne ominaisuudet kuin pavuissakin. Kahvin selitteenä voi käyttää kalannahkaa, munanvalkuaista tai puolikuppia kylmää vettä, joka kaadetaan pannuun kahvin valmistuttua. Tietäjä. Kakkusia. 106 grammaa voita, 106 grammaa sokeria, 2 munaa, 240 grammaa perunajauhoja, 6 lusikallista kermaa, teelusikallinen hirvensarven suolaa. Leivokset muodostetaan pienellä muotilla ja pistellään hyvin ennen uuniinpanoa. Tietäjä. Kalalaatikkoa kylmästä keitetystä hauesta. 1 litraa keitettyä kalaa hakataan hienoksi kuin riisiryynit. 160 grammaa tuoretta voita ja kourallinen jauhoja käristetään, siihen sekoitetaan 1 litraa maitoa. Tämä teos keitetään ahkeraan hämmennettäessä ja kaadetaan jäähtymään. Hakattu kala, hiukan suolaa ja 3 munanruskuaista 1 kerrallaan sekoitetaan joukkoon ja viimeksi 4 vaahdoksi vatkattua valkuaista. Nyt kaadetaan seos voideltuun muottiin, joka pannaan kiehuvalla vedellä täytettyyn uuninpannuun, kohtuullisen kuumaan uuniin. Paistetaan noin puoli tuntia. Kastike keitetään voista ja jauhoista, jotka käristetään pannussa, jatketaan lihaliemellä tai kuumalla vedellä. 1 munanruskuoinen ja 4 lusikallista kermaa vispataan kastikemaljaan, johon kiehuva kastike pannusta kaadetaan ahkeraan vispattaessa. Suolaa, sokeria, hiukan kaprisia tai sen puutteessa teelusikallinen etikkaa pannaan mausteiksi. Tästä laatikosta syö 6-7 henkilöä. Tietäjä. Kipsikuvia puhdistetaan siten, että ne kastetaan tai voidetaan sakealla keitetyllä tärkkelyksellä. Kun se on kuivanut ja rapisee pois, seuraa kaikki likaisuus mukana. Tietäjä. Kuinka tiheään eri maissa asutaan? Belgiassa 206 henkilöä neliökilometrillä, Englannissa 120, Italiassa 110,5, Saksassa 96,7, Itävallassa 79,6, Sveitsissä 73,2, Ranskassa 71,8, Unkarissa 52,2, Venäjällä 49,9, Puolassa 74,2. Tietäjä. Kuinka änkytystä parannetaan? Syyt änkytykseen ovat monenlaiset. Toisinaan on se vaan paha tapa seurauksena huolimattomasta puhetavasta. Usein sattuu myöskin, että lapset alkavat änkyttää, jos joku täysikasvaneista perheenjäsenistä niin tekee. Ellei mikään pysyvä vika hermostossa ole änkyttämisen syynä, niin voi tuon ikävän vian poistaa seuraavalla tavalla. Asianomaisen pitää mahdollisuuden mukaan olla puhumatta 8 päivää. Sitä seuraavat 14 päivää pitää hänen ja hänen ympäristönsä puhua vain kuiskaamalla. Änkkä voi kuiskaamalla puhua sujuvasti. Seuraavien 14 päivän kuluessa on vähitellen siirryttävä äänekkääseen puheluun. Seuraavilla viikoilla pidetään puheharjoituksia, joissa äänien vahvuutta ja korkoa harjoitellaan. Paraiten käy tämä harjoitus lukemalla ääneen toisen johdolla. Tietäjä. Kukkaruukut.
Olemme tottuneet näkemään ainoastaan sellaisia kukkaruukkuja, joissa on reikä pohjassa, mutta ulkomailla käytetään paljon sellaisia kukka-astioita, joissa reijät ovat pitkin ruukun alareunaa muutaman senttimetrin päässä pohjasta. Nämä eivät niin helposti tukkeudu kuin pohjareikä ja sitä paitsi tuovat ne kasvin juurille raitista ilmaa. Tietäjä. Kuusenkävyt antavat enemmän lämmintä kuin halot. Männynkäpyjen on huomattu lämmittävän vieläkin enemmän. Kumpiakin näitä on runsaasti meidän metsissä. Ne ovat helppoja kerätä. Lapsetkin voivat kesäaikana täyttää kessit ja topat ja kerätä siten lämmitysaineita talven varaksi. Eikä sitä suinkaan voi pitää metsän haaskauksena. Tietäjä. Kylmettyminen ja karkaiseminen. Kylmettyminen tapahtuu ruumiin lämmön ollessa tavallista suurempi ja äkkiä vähetessä alemmaksi. Jos esimerkiksi raskaassa työssä hikisenä ollessa tai runsaasti syötyään, eli kuumasta saunasta tultuaan, sattuu saamaan vetoa tai kostuttamaan jalkansa tai menemään kosteaan kylmään ilmaan, voi helposti kylmettyä. Varsinkin peljätään vetoa ja syystä kyllä. Ilmavirtaukset käyvät niin nopeasti, että niitä iho tuskin tuntee. Mutta juuri tuollaista uudistuvaa, heikkoa ilmanvirtausta eivät lämpöä tuottavat ruumiin elimet voi kestää. Vedon vaikutukset eivät esiinny välittömästi, vaan vasta jonkun ajan kuluttua, jolloin se ilmenee yleensä huonona vointina. Paitsi vetoa on jalkojen kastuminen useimmiten kylmettymisen syynä. Kylmettymisen vaikutukset ilmaantuvat eri lailla. Tavallisesti ollaan levottomia, hyristään ja vilustaan, kasvot ovat kalpeat ja vatsaa kivistää ja jonkun ajan päästä tulee kauhea nuha. Pitkäkaulaiset henkilöt ja ne, joiden pitää paljon puhua tai laulaa, tuntevat kipua kurkun päässä ja nielussa, toiset taas saavat reumatismin. Kylmettyminen valmistaa ruumiissa maaperää tarttuville taudeille. Heti kun huomataan kylmettymisen merkkiä, ryhdyttäköön vastakeinoihin. On huomattu, että se parhaiten helpottaa tai tykkänään estää kylmettymistä seuraavan taudin. Tehokkain keino on hikoileminen. Hikoilemaan saa itsensä joko vuoteessa vahvasti peitettynä, juoden kuumaa teetä, maitoa ja muuta sellaista, tai höyrykylvyssä. Tehokkaimmin vaikuttavat lämpöiset peitteet. Vuoteelle levitetään huopapeite eli muu sänkypeite, sen päälle pumpuliflanellinen vaate. Sairaan ympärille kiedotaan kylmään veteen kastettu vaate ja kääritään sänky- ja flanellipeitteisiin ja peitetään lujasti vuoteeseen. Lämpimillä juomilla voi enentää hikoilemista, jonka 1,5 eli 2 tunnin kuluessa pitäisi ajaa taudin aiheet ulos ruumiista. Vähitellen on peitteitä vähennettävä, kun märkä kääre on pois otettu. Itsestään on selvää, ettei sinä päivänä, jolloin hikoileminen on tapahtunut, pidä ulkoilemaan mennä. Parempi varoa kuin katua. Viisainta on tietysti karaista ruumista niin, ettei mikään satunnainen seikka pääse vaikuttamaan arvaamattomalla tavalla. Yksinkertaisella tavalla ja vähällä vaivalla voi karaista ihoa, niin kuin ruumiin muitakin elimiä, kestämään ilman vaihtelevia vaikutuksia. Jokaisen terveen ihmisen pitäisi kesät ja talvet pyyhkiä joka päivä koko ruumiinsa kylmällä vedellä. Kylmät puolikylvyt, joissa selkää ja rintaa kastellaan 3 minuuttia, ovat hyvin edulliset. Kylmä vesi vetää ihon huokoset tiiviisti kasaan, mutta luja kuivaaminen ja hierominen avaa ne jälleen ja lämmin, eloisa tunne hivelee ihoa. Erittäin hyvä on, jos kylvyn jälkeen voi voimistella. Kylmällä kääreellä pyyhkiminen on elähyttävää ja vahvistavaa, jos sitä oikein ja säännöllisesti käytetään. Varsinkin voi sitä käyttää muutamia hermotautilajia vastustamaan ja vähäverisille, hysteerisille ja kalvetusta sairastaville sekä karkaisemaan arkaa ihoa kylmettymistä vastaan. Voidakseen oikein toimittaa pyyhkimiseen tarvitsee siinä toisen henkilön apua. Suuri lakana kastetaan veteen 10–20 celsiusastetta ja puserretaan. Mitä karkeampaa lakanaa käytetään ja mitä vähemmän vettä puserretaan, sitä enemmän lämpöä ruumiista riistetään. Varovaisinta on siis alussa käyttää hienoa lakanaa ja tarkasti puristaa vesi pois sekä käyttää yökauden sisällä seisonutta vettä 17–18 celsiusastetta. Kun auttaja on lakanan saanut käytettävään kuntoon, nousee asianomainen sängystä ja asettuu matolle seisomaan riisuttuna.
Lakana kiedotaan nyt ruumiin ympärille kiinteästi ja sileänä ilman suuria poimuja. Tämä käy päinsä paraiten siten, että pyyhittävä likistää lakanan toista päätä oikeassa kainalossaan ja auttaja vie sukkelasti lakanan yli rinnan vasempaan kainaloon ja sitten selkään ja yli, oikean olan ja käden ja viimeiseksi vasemman olan ja käden yli kietoen kulman kaulaan. Jalat kiedotaan niin hyvin kuin voidaan. Tämän lakanan ympärille kietomisen pitää käydä varmasti ja sukkelaan. Apulainen hieroo voimakkailla liikkeillä ylhäältä alaspäin, alkaen selästä pitkin ruumista, myöskin jalat, kunnes lakana lämpiää ja se kestää noin 0,5–1,5 minuuttia. Jos tuntee väsymystä ja vilustusta, voi hetkeksi heittäytyä vuoteeseen, mutta ei saa nukkua. Parasta on muuten heti pukeutua ja mennä puolen tunnin kävelylle, tai jos sää on huono, liikkua sisällä. Kylmillä kääreillä voi pyyhkiä pitkin vuotta. Kun on tilapäisesti kylmettynyt ja nuhaa saanut, lienee parasta keskeyttää. Tietäjä. Kärpäset häviävät heti, kun pirskoitetaan laakerimarjaöljyä lattialle ja seinille niihin huoneisiin, joissa kärpäsiä runsaasti on. Keino on yksinkertainen, halpa ja auttaa. Laakerimarjaöljyn haju on sitä paitsi mieluisa, joten keino on kaikin puolin käytännöllinen. Tietäjä. Lasikittiä, jolla voi yhdistää rikkuneita lasiastioita ja muuta sellaista. 100 osaan hienoa liimaa sekoitetaan lämmittäessä 150 osaa 90% etikkahappoa ja siihen pannaan 5 osaa hienoksi jauhettua ammoniumbikromaattia. Kittiä säilytetään ruskeissa lasipurkeissa, jotta ei valo pääse siihen vaikuttamaan. Lasia liimattaessa hivellään kittiä särön syrjiin, painetaan kappaleet yhteen ja pannaan joksikin päiväksi auringonvaloon kuivamaan niin, että säteet sattuvat kittiin. Tietäjä. Liikavarpaita vastaan ilmoitetaan sanomalehdissä kaikenlaisia keinoja, joista joku ehkä auttaakin, mutta pääasiana on ilmoittajille tietysti hyötyä yleisön kustannuksella. Sitä vastoin on olemassa muuan yksinkertainen parannustapa, joka ei vaadi rohtopulloja tai voidepakettia. Liikavarpaita voi nimittäin parantaa siten, että ottaa keitetyn perunan kuorta jotenkin paksulta ja panee noin puoleksi vuorokaudeksi kipeeseen paikkaan sisäpuoli ihoa vasten. Tätä keinoa on usein käytetty hyvällä menestyksellä. Tietäjä. Likaantuneita pyykkinuoria voi pestä. Nuorat pannaan höllällään pesusoikkoon, kaadetaan livettä päälle ja hiukan suopaa ja suudaa. Siinä annetaan niiden liota noin 15–20 minuuttia. Sitten niitä hierotaan lipeässä karkealla villalapulla. Huuhdotaan uudessa suopalipeässä ja lopulta lämpimässä vedessä. Nuorat heitetään kuivamaan ulkoilmaan. Huolellisesti hoitamalla ja käyttämällä ainoastaan määrättyyn tarkoitukseen voi pyykkinuorat pitää niin puhtaina, ettei niistä lähde pahoja merkkiä puhtaisiin liinavaatteisiin. Tietäjä. Lumen puhtaus. Puhdasta kuin lumi sanotaan, mutta siinä ei ole perää. Ainoastaan silmin nähden hohtavan valkoisen värinsä vuoksi on lunta pidetty puhtaana. Itse asiassa on lumia siitä sulatettu vesi likaisempaa kuin huonoin kaivovesi. Ilmassa liidellessään keräävät lumihiutaleet kaiken noen, pölyn ja likaisuuden sekä vaarallisia taudinsiemeniä, joita ilmassa on. Tietäjä. Luonnollisia nukuttamiskeinoja. Tuskallisimpiin vaivoihin kuuluu unettomuus. Eniten se vaivaa hermostuneita, mutta usein myöskin näennäisesti terveitä ihmisiä. Kaikenlaisilla lääkkeillä ja kemiallisilla tuotteilla ei ole pysyvää vaikutusta unen antajina. Niiden liiallinen nauttiminen on myöskin terveydelle haitallista. Yksinkertaisimpia ja viattomimpia ovat luonnolliset keinot nukkumiseen.
Usein on suoranaisena syynä unettomuuteen liikanainen sisällä istuminen ja yksin ajatuksia vaivaava työ. Silloin vilkas ruumiin liikunto joko sisällä tai ulkona vaikuttaa paljon varmemmin unen saantiin kuin mitkään unijuomat. On otaksuttu, että jänteiden ponnistellessa syntyy niissä väsyttävää ainesta, joka veren mukana aivoihin päästyään tyynnyttää niiden kiihtymistä. Silmän jänteitä voi väsyttää siten, että lujasti ja säännöllisesti sulkee ja avaa silmiä. Siitä silmäluomet tulevat kankeiksi ja väsyneiksi ja lopulta sulkeutuvat itsestään. Tehokas unen välittämiskeino on myöskin vesi. Toisinaan auttaa lämmin kylpy iltasilla ennen makuulle menoa, toisinaan taas kylmä kääre otsalla ja niskassa. Vielä tehokkaammin vaikuttaa kylmä lakanakylpy. Väitetäänpä, että sokeriveden juonti antaa unta. Erittäin tärkeää on karkoittaa kaikki kiihoittavat ajatukset. Paras keino siihen on kiinnittää ajatuksensa johonkin yksinkertaiseen seikkaan, esimerkiksi harvakseen lukea 2 niin, että yhtä sanoessa vetää ilmaa keuhkoihin ja 2 lausuessa hengittää sen ulos. Tämä säännöllinen liike tuottaa hienon kohinan, joka huumaa ja tuudittaa ajatuksia kuin laivan keinuminen. Voidakseen olla joutumatta muihin ajatuksiin, pitää kuvitella lukujen muotoa ajatuksissaan niitä lausuessa, taikka myöskin etusormellaan piirtää niitä peitteelle. Tietäjä. Marjoja keittäessä voi säästää sokeria. Jos 420 grammaa kohti marjoja pannaan 1/4 grammaa salisylihappoa, tarvitaan vain 210 grammaa sokeria ja syltti sekä mehu säilyvät kumminkin yhtä hyvin kuin jos sokeria olisi käytetty sama määrä kuin marjojakin. Siten on päästy myöskin liiasta makeudesta, joka monen mielestä on vastenmielinen. Salisylihappo sekoitetaan sokeriveteen, joka kaadetaan sylttiin juuri vähän ennen sen valmistumista. Tietäjä. Mikä kirjallisuus on lapsille ja nuorisolle sopivaa? Aikaisessa lapsuudessa lasketaan perustus ihmisen henkiselle kehitykselle. Aikaa myöden näköpiiri laajenee ja kohoaa, mutta se ei ulota rajojansa yli sen kehän, joka jo lapsuudesta on kullekin suunniteltu. Lapsen sieluelämä on voimakas ja valpas, se on laajempi kuin yleensä otaksutaan. Jos luontaisia taipumuksia ajoissa viljelee ja hoitaa, antavat ne myöhemmin runsaan sadon. Mutta ellei hoito tule aikanansa, voi siemen kuihtua ja maaperä muuttua hedelmättömäksi. Kuinka vaikea, melkein mahdoton on myöhemmin korjata, mitä alussa laimin lyödään, tiedetään lukemattomista tosiseikoista. Mutta nykyään eletään kaikkialla kohisevassa kiireessä. Kernaasti tahdottaisin auttaa montakin hyvää asiaa, vaan kellä on aikaa. Ja sitä paitsi on kukin tottunut elämään vissien periaatteiden mukaan, joiden rautaisista kourista ei ole niinkään helppo irtautua. Kun päiväkauden on työskennellyt määrättyjen kaavojen mukaan, vaatii luonto virkistystä, jota etsitään seurustelusta ja huveista. Taide on ainoastaan muutamilla henkisen kehityksen oppaana, sillä sen tarvetta on aniharvoissa ihmisessä herätetty silloin, kun aikaa oli kyllin ja lapsen sielussa tyhjää tilaa ja kylvölle hedelmällistä maaperää. Ainoastaan lapsi voi nauttia elämästä koko olennollaan. Kukaan ei voi niin täydellisesti vaivuttaa sieluansa näkemisen ja tuntemisen riemuihin kuin lapsi. Ja kumminkin eiköhän liede väärin rajoittaa tätä valtaavaa tunneelämää ainoastaan lapsuuden ikään. Eiköhän olisi syytä puhtaiden tunteiden kehittämistä viljellä ja kasvattaa niistä voimakasta puuta, jonka runko olisi ei ainoastaan hukkuvan miehen tuki henkisessä hädässä, vaan se tyvi, jonka ympärille elämä kasvattaisi vihreitä oksia ja elämän onnen kukkia. Sillä elämän puhtaus ja kauneus on onnen perustus ja elämän täyteläisyyden lähde. Ken lapsena on ammentanut puhtauden ja kauneuden lähteestä, ken nuoruuden vaihtelevat tunteet on raittiina säilyttänyt, hän voi elämältä paljon hyvää toivoa. Parhain opas tässä suhteessa on kirjallisuus. Mutta ainoastaan kaikkein paras kirjallisuus on lapsille kyllin hyvää. Kyllähän tämä itse asiassa tunnustetaankin, mutta käytännössä noudatetaan toista menettelytapaa. Muodottomia ja rumia kuvia annetaan lasten katseltaviksi.
huonoja, kömpelöjä runonpätkiä ulkoa ladeltavaksi, ajattelematta, että tällainen eväs elämän taipaleille annettuna painaa köyhyyden leiman koko hänen vastaiseen henkiseen elämäänsä. Lapselle pitäisi antaa ainoastaan sellaista, mikä aikaihmisellekin on kylliksi hyvää. Taide ei ole lasten taidetta ja aikuisten taidetta. Taide on yhteistä kaikille, sillä taiteilija luo sisällisestä pakosta aatteensa sellaiseen muotoon, että se kaikkiin ihmisiin vaikuttaa. Ja kun joku ihminen on niin suuri ja jalo aatteissaan, että koko ihmiskunnan pitää häntä kuunnella, silloin on hän suuri taiteilija. Mutta kun joku kirjoittaa vaan vissille ihmisjoukoille, silloin pitää lapsia varjella siitä kirjallisuudesta. Pitääkö antaa lasten lukea kaikkea sitä kirjallisuutta, mitä itse pidämme velvollisuutenamme tuntea? Ei suinkaan. Antakaamme lapsille ainoastaan sellaisia taideteoksia, joita lapsi ihastuksella lukee ja kuuntelee. Ellei hän aikaisessa lapsuudessa kaikkea vielä luettaessa käsittäisi, niin selviää se myöhemmin ollen siten aina rikas lähde eri kehitysasteilla. Sadut ja seikkailut ovat välttämättömiä lapsen vilkkaalle mielikuvitukselle. Samoin kuin ne kuuluvat kansojen lapsuuteen, kuuluvat ne kunkin yksityiseen lapsen ikään. Kuinka paljon hyviä siemeniä onkaan Z. Topelius kirkkaasta sielustaan sirottanut lasten sydämiin. Kova kuorinen mahtaa se sydän olla, joka ei vielä vanhanakin muistaisi niitä riemuja, jotka mielen valtasivat Välskärin kertomuksia ensi kertaa lukiessa. Meillä ei ole pelkoa siitä, että lapset liian paljon saisivat kertomuksia lukea, sillä ankara koulutyö panee sille ahtaat rajat ja useimmat vanhemmat varjelevat lapsiaan huolellisesti huonoja kirjoja lukemasta. Mutta tarkinkaan valvominen ei voi paljon hyödyttää, ellei kasvatus ole voinut poistaa halua huonoon ja rumaan. Pikemmin voi ankara rajoitus kiihoittaa uteliaisuutta, jotta se lopulta kehittyy haluksi. Tämän voisi kukin isä ja äiti paraiten välttää antamalla täyden luottamuksen nuorukaiselle ja kasvavalle tytölle, ystävänä selittäen heille luonnon suuria salaisuuksia ja vähitellen varovaisella kädellä siirtäen ne verhot, jotka tekevät luonnolliset asiat salaperäisiksi ja uteliaisuutta kiihoittaviksi. Silloin ei nuorison tarvitsisi hautoa ajatuksissaan kysymyksiä, joihin sokean sattuman kautta saisivat armottoman vastauksen silloin, kun ovat ilman tukea ja suojaa tuntemattomien luonnonvoimain vallassa. Yhtä vaarallisia kuin huonot kirjat ovat kevyet novellit ja romaanit, joita varsinkin nuoret tytöt suurella mielihalulla lukevat. Ja koska sanomalehtiemme novellit useimmiten tuota keveätä tietä seuraavat, niin nuoriso ja vanhemmatkin ovat oppineet pitämään niitä luvallisina ja vaarattomina. Niiden sisältönä on aina hyveen varjossa kiistelevä ja juonitteleva pari, joka lopulta monen jännittävän mutkan kautta pääsee avioliiton satamaan. Onko kummaa, jos nuoren ajattelemattoman lukijan mieleen tarttuisi halu, millä keinoilla tahansa hankkia itselleen tuollainen riitatoveri? Eiväthän nuo keveät hauskat romaanit ollenkaan kerro, että siten valmistaisi itselleen elämänsä haudan. Ja eiköhän tällainen kirjallisuus ole omiansa antamaan nuoren naisen elämälle tyhjyyden leiman, joka etsii tyydytystä pintapuolisuudesta, muodista ja koreudesta. Se keveydellään kuolettaa ajatusvoiman ja aatteiden puutteellaan jättää mielen tyhjäksi ja alttiiksi huonoille vaikutuksille, puhumattakaan ajanhukasta, jota sen lukeminen tuottaa. Sopivaa kirjallisuutta nuorisolle ja lapsille voi hankkia sen luettelon mukaan, jonka Suomen naisiyhdistys on toimittanut nuorison ja lasten kirjoista. Tietäjä. Mukavuus ja somuus sairaanhuoneessa ei ole tarpeetonta komeutta, sanoo Leiden. Se on välttämätöntä. Somuuteen kuuluu kaikki, mikä jollain lailla voi keventää sairaan mieltä ja tehdä hänen olonsa niin huokeaksi kuin suinkin. Mukavuuteen kuuluu hauskasti kalustettu, valoisa, suuri, ilmakas huone, johon ei mikään melu kuulu. Vähävaraisinkin voi hyvyydellään ja hellällä huolenpidollaan tehdä vaatimattoman tupansa viehättäväksi olinpaikaksi sairaalle. Tiedämmehän, että ympäristö vaikuttaa itse kunkin mielialaan ja varsinkin sairaan. Ei siis ole yhdentekevää, millaiset värit huoneen seinäpapereissa on. Tummuus tekee mielen synkäksi, liian räikeät ja kirjavat hermostuttavat, tekevät rauhattomaksi ja ärtyisäksi.
Parhaiten sopivat vaaleat miedot värit, vaaleanpunainen, sininen ja vihertävä. Seinäpaperien kuviotkaan eivät saa olla monimutkaisia, suurikuvaisia, joita sairaan silmät voisivat tuskallisesti selitellä ja mielikuvituksellaan luoda niistä pelättimiä. Pienet yksinkertaiset kuviot ovat rauhallisimpia niin hyvin seinäpapereissa kuin akkuna- ja oviverhoissakin, jos verhoja tahdotaan sairashuoneessa käyttää, sillä matot, liinat ja verhot ovat omiansa keräämään pölyä ja likaa. Sairas, joka päiväkaudet vuoteellansa makaa, on pakoistettu tähystämään huoneensa seiniä. Siksi olisi tärkeää saada seinille kuvia, jotka viehättäisivät silmää ja mieltä. Ne ovat ripustettavat niin, että sairas voi ne helposti kokonaisuudessaan nähdä ja vaihdettava jonkun ajan kuluttua, jotta niistä jatkuvasti riittäisi hauskuutta sairaalle. Sairaan huoneesta ei pitäisi koskaan kukkia puuttua. Eräs kuuluisa lääkäri on sanonut, että ne kuuluvat yhtä hyvin sairaan parannuskeinoihin kuin lääkkeetkin. Koskei sairas voisi sietää vahvaa kukkaintuoksua, voi käyttää tuoksuamattomia kukkia. Jos leikattuja kukkia ja kukkuvihkoja tahdotaan vedessä säilyttää, on vesi usein muutettava ja kukat myöskin, sillä pian ne alkavat hajuta pahalta. Ainaisesti voi huoneessa säilyttää ruukukasvia. Ne keräävät ilmasta epäterveellistä hiilihappoa ja huokuvat ilmaa puhdistavaa happea. Sairaan ympärillä pitää levollisuus vallita. Hänen huoneessaan ja läheisyydessään ei pidä kuiskailla, vaan puhella selvästi ja ääneen, sillä muuten hän epäilee itsestänsä ja hänen tilastansa puhuttavan. Toimituksen huomio, kirjan teksti päättyy tähän. Näin ollen on epäselvää, jatkuuko artikkeli tämän pidemmälle. Tietäjä. Muurahaisen munien kerääminen. Luultavasti ovat monet huomanneet, kuinka linnut, joita häkissä säilytetään, usein kituvat ja kuolevat. Suurin syy tähän on sopimaton ruoka, sillä pikkulinnut elävät hyönteisillä. On kumminkin olemassa sellaista ravintoainetta, joka kaikin puolin korvaa hyönteisten puutteen häkkilintujen ravinnossa. Sitä voi käyttää kaikkina vuoden aikoina ja linnut syövät sitä halulla. Tällaista ravintoainetta ovat muurahaisen munat. Näitä pitää kerätä puolivälistä kesäkuuta elokuun loppuun. Aikaisempaan keväällä on muurahaispesissä suuria, noin 3,5 linjan pituisia valkoisia koteroita, joista kehittyy siiveellisiä muurahaiskoiraita ja naaraita, jotka munivat hyvin pieniä pyöreitä läpikuultavia munia, joista syntyy siivettömiä työmuurahaisia. Näistä munista kehittyy vähitellen pieniä valkoisia kuultavia toukkia, jotka täysikasvuiseksi päästyään kehräävät ympärilleen samanvärisen valkoisen, pitkäkkään kettomaisen, noin 2 linjan pituisen koteron, ja näitä käytetään linnun ravinnoksi ja sanotaan muurahaisen muniksi. Muurahaiset hoitavat niitä suurimmalla huolellisuudella. Kylmällä ja sateisella ilmalla muurahaiset vievät ne syvälle pesään taikka kantoon, jonka ympärille pesä on rakennettu. Mutta kauniilla ilmalla ne kannetaan aivan pesän pinnalle ja lämmön haudottavaksi. Mutta ihan auringonpaisteessa kuivuvat ja kuihtuvat munat pian. Siksi muurahaiset kiireimmän kautta kantavat munat syvemmälle pesään, jos kepillä sekoittamalla päällimmäinen kerros siirretään pois. Juuri tätä hyönteisen vaistoa ihmiset ovat käyttäneet hyväkseen. Aurinkoisena päivänä noin kello 11 aamupäivällä, kello 6 illalla levitetään tasaiselle paikalle pesän lähellä valkoinen lakana auringonvaloon. Syrjät käännetään noin 5-6 senttimetrin levyiseltä. Käänteeseen peitetään lehviä ja havuja, joten syntyy varjoinen raita. Kulmat kiinnitetään nuppineuloilla. Nyt otetaan pussi ja pannaan tumput käteen, väännetään pesän päällimmäiset kerrokset pois, siksi kunnes munia tulee näkyviin. Ne ynnä joku muu määrä muurahaisia pistetään pussiin ja kaadetaan keskelle lakanaa ja levitetään. Mutta kerääminen pesästä on tehtävä vikkelään, muuten munat häviävät muurahaispesän sisään. Heti kun lakanalle on pussin sisältö levitetty, alkavat muurahaiset kantaa munia varjoiseen syrjään. Jos vaan pensas tai puu varjostaa lakanaa, pyrkivät ne kaikin mokomin lakanalta pois. Kun keskeltä on kaikki kannettu, käännetään lakanan syrjät ylös, otetaan lehdet pois ja vedetään puhtaat munat pussiin, joka säilytetään kessissä tai läkkipöntössä, etteivät munat pääse litistymään.
Kotiin tultua pannaan pussin sisältö hiukan lämmitettyyn uuniin, jossa muurahaiset kuolevat. Sillä välillä pitää munia usein sekoittaa ja katsoa, etteivät ne pääse palamaan. Uunista otettua levitetään ne harmaalle paperille, jossa ne jäähtyvät ja lakkaavat tarttumasta toisiinsa. Lopulta ne puhdistetaan ja katsotaan, ettei pihkaa ole joukossa, sillä sitä löytyy jokaisessa muurahaispesässä. Nyt niitä voi käyttää linnun ruuaksi, mutta ne eivät vielä säily talven yli. Ne pitää vielä kerran kuivattaa varovasti. Mitä enemmän ne säilyttävät alkuperäisen kellertävän värinsä, sitä parempia ne ovat. Sellaisina ne säilyvät useita vuosia, jos ei niitä pääse pilaamaan kosteus eikä koit. Tällainen kerääminen olisi kesän aikana hyvä rahan ansiolähde monelle. Tietäjä. Muutamia lastenkirjoja. De Amicis, Sydän. Barry, Matka maailman loppuun. Joulutontti. Koitto. Alli Nissinen, Palleroisille iloksi, 1., 2., 3. ja 4. osa. Pikkupalleroisille. Von Becker, Kummisedän satuja. Grimm, satuja. V. Rydberg, Pikku Simon seikkailut jouluiltana. Arvid Järnefelt, Pikku Simon seikkailut jouluiltana, näytelmä 3. näytöksessä. Hjält Veera, siskosarjalle. Litenius Sophie, pieniä lauluja ja leikkejä kansakouluja ja lastentarhoja varten. Soldaan Brufelt Venni, pieniä lauluja ja kuvia. Laulujen sanat kirjoittanut E. Malm. Topelius Z, lukemisia lapsille, 8 osaa, pikkusatukirja. Topelius Toini, Tähtisen perhe ja Tilhispesä, omistettu 10–16-vuotisille. Asbjörnsen et Moe, satukirja lapsille, 2. painos. Grey Alice, Pikku Elsa ja hänen ystävänsä, 1. Nellin koettelemus, 2. Pikku Elsa. Helleen Immi, lasten runoja, Aune, suomalaisia satuja ja tarinoita. Kiljander L, lasten leikkilauluja. Lagerstedt U, satuja. Kuvakirjoja, Ainon ja Viljon uusi kuvakirja, huvi lapsille hyville. Kukko kertoo, lasten ystävä, uusi kuvakirja. Suonio, pienokaiset 1, 2. Tietäjä. Naarannappia. Tavallinen tapa käsitellä naarannappia silmäluomessa on: keitetyn munan valkuainen pannaan yöksi silmän päälle ja se köytetään siteellä kipeälle kohdalle. Näin saadaan naarannappi nopeammin valmistumaan. Sinkkisalvalla voiteleminen tekee saman vaikutuksen. Tietäjä. Naisen puku. Naisasian ansiona voinee pitää ne yritykset, jotka ovat pyrkineet parantamaan naisen pukua, silmällä pitäen tarkoituksenmukaisuutta ja mukavuutta, lukuun ottamalla myöskin kauneuden vaatimuksia. Nykyaikainen muodikas puku on epäilemättä terveydelle haitallinen. Kaikki muutokset parempaan päin ovat terveyden kannalta hyvin tarpeelliset. Parannusten päätarkoitus on poistaa tuo turmiollinen tapa, että sälytetään lanteille ja vyötäisille koko alaruumiin vaatetuksen paino, sen sijaan, että annettaisiin hartioiden ja yläruumiin kannattaa koko vaatetusta. Noiden monien alushameiden sijaan, jotka nykyään ovat vielä raskailla rimpsuilla koristetut, olisi parempi käyttää laveapoimuisia, villaisia eli muuten lämpimiä alushousuja, sellaisia kuin polkupyöräilijät ja voimistelijat käyttävät. Ne pitäisi kiinnittää napeilla alusliiviin ja löyhillä kumminauhoilla alapuolelle polvea tai myös napeilla. Tuo surkeasti kuuluisa korsetti olisi ainakin mitan mukaan valmistettava ja leveillä olkavöillä varustettava. Ehdottomasti vaarallisia ovat tehtaissa valmistetut korsetit ilman olkavöitä. Ne puristavat ja painavat vatsan elimistöä. Jos korsetti on mitalla ja tarkasti ruumiin mukaan valmistettu eikä ahdas, ei se ole vaarallinen. Sellaisena antaa se tukea naisen useinkin heikolle selälle. Tärkeimmät naisen vaatetuksessa ovat alusvaatteet, joita useimmiten laiminlyödään.
Paidan pitäisi olla pitkähiainen niin kuin miehillä, jotta käsivarret samoin kuin muutkin ruumiin osat suojattaisiin värillisen ja siis vähemmän siistin vaatteen vaikutukselta. Samasta syystä olisi käytettävä alushousuja värillisten alla. Voisivathan ne olla joko paidan yhteyteen neulettuina tai napeilla siihen kiinnitetyt. Hameiden lyhentäminen olisi myöskin hyvin toivottava seikka. Pitkät liepeet keräävät pölyä ja likaa, levittäen taudin siemeniä. Lyhyenlainen hame on liiviin kiinnitettävä. Liivistä ovat kalanluut ehdottomasti poistettavat, ne kun lisäävät korsetin puristamisvoimaa. Tarkoituksenmukaiseen naisenpukuun kuuluu hame liiviin kiinnitettynä, villaiset ja niiden alla pestävät alushousut, jotka kiinnitetään alusliiviin, sekä pitkähihainen paita. Tietäjä. Neuvoja vaimolle. Älä valita sitä, että miestäsi huvittavat sanomalehdet enemmän kuin keskustelut sinun kanssasi. Älä siis pane niitä häneltä piiloon tai päästä lapsia niitä repimään, sillä mitä olisi miehesi ilman sanomalehtiä, näitä sivistyksen apuneuvoja. Tee siis näin, lue lehtiä sen sijaan, että juoruat naapurien kanssa tai katsele tyhjää akkunasta. Kun sitten miehesi tulee kotiin, niin ei sinun tarvitse enää rientää hänen kimppuunsa hätäisillä valituksilla palvelustytön yhä uusista vioista, vaan voit ruveta juttelemaan päivän tapahtumista ja miehesi siten joutuu hauskaan puheluun kanssasi. Tietäjä. Nikkeliastioita voidaan parhaiten pudistaa hieromalla niitä säämiskälappusella. Tietäjä. Nikotus lakkaa, jos ottaa pari tippaa etikkaa sokerissa. Tietäjä. Nimet, joita meillä käytetään ihmisten ristimäniminä, ovat vielä enimmäkseen muilta kansoilta lainattuja, tosin tavallisesti enemmän tai vähemmän sovitettuja kielemme äänenlakien mukaan. Nimeä valitessa varmaankin melkein aina pidetään silmällä vaan sitä, mikä kauniimmalta kuuluu, sillä nimen alkuperäistä merkitystä harva tiennee eikä siitä paljon välittäisikään. Lienee kuitenkin huvittavaa saada tietää muutamien tavallisten nimien alkuperäinen merkitys, ja sitä varten on seuraavaan luetteloon aakkosellisesti ryhmitelty joukko tavallisia ristimänimiä merkityksineen niin, että nimen jälkeen ensin mainitaan, mitä kieltä mikin nimi on. Abraham, hebrealainen, sukuisä. Adolf, Adolfiina, muinaiskandinaavinen, sukususi. Aapeli, hebrealainen, turhuus. Aatami, hebrealainen, tomun lapsi. Adelaide, muinaissaksalainen, jalosyntyinen. Adrian, latinalainen, Adria-nimisestä kaupungista. Agaton, kreikkalainen, hyvä. Agda, kreikkalainen, vuohen nahasta. Agnes, kreikkalainen, siveä. Albert, muinaissaksalainen, jalo, räikeä. Albinus, latinalainen, valkean läntä. Aleksanteri, kreikkalainen, suojaaja. Alfred, muinaissaksalainen, hengen neuvo. Amalia, kreikkalainen, kohteliaisuus. Amanda, latinalainen, rakastettava. Anders, kreikkalainen, miehekäs. Anna, hebrealainen, armo. Anshelm, muinaissaksalainen, Jumalan kypäri. Anton, kreikkalainen, kukka. Antti, suomalainen muoto nimestä Anders. Arnold, muinaissaksalainen, kotkan mahti. Arvid, muinaiskandinaavinen, kotkan metsä. August, Augusta, latinalainen, ylevä. Aurora, latinalainen, aamurusko. Baltasar,
kaldealainen, auringonhallitsija. Baptist, kreikkalainen, kastaja. Barbara, kreikkalainen, muukalainen. Bartolomeus, hebrealainen, soturin poika. Beata, Beatus, Beatrix, latinalainen, siunattu. Benjamin, hebrealainen, oikean käden poika. Bernhard, anglosaksilainen, karhun kova. Bertha, muinaissaksalainen, räikeä. Birger, muinaisruotsalainen, korjaaja. Blenda, islantilainen, kavala. Brynolf, muinaiskandinaavinen, ruskea susi. Cecilia, latinalainen, heikkonäköinen. Clemens, latinalainen, lempeä. Concordia, latinalainen, sopu. Constantia, latinalainen, kestävyys. Cordelia, latinalainen, sydämellinen. David, hebrealainen, rakastettava. Dagmar, muinaiskandinaavinen, päivänvalo. Daniel, hebrealainen, Jumala tuomarini. Diedrich, muinaisgermaaninen, kansahallitsija. Dorothea, kreikkalainen, Jumalan lahja. Eberhard, Ebba, muinaisgermaaninen, johtuu sanoista Eber, villisika ja Hard, kova. Edla, muinaisgermaaninen, jalo. Edmund, anglosaksilainen, omaisuuden suoja. Edward, anglosaksilainen, omaisuuden hoito. Ephraim, hebrealainen, siittäjä. Egidia, lyhennettynä Agda, kreikkalainen, vuohen nahasta. Einar, muinaiskandinaavinen, rohkea. Eleonora, Elin, Elna, Ellen, kreikkalainen, auringon lahja. Elias, hebrealainen, Jehova, Jumala. Eliezer, hebrealainen, Jumalan palvelija. Elis, Elisa, hebrealainen, Jumala pelastukseni. Elisabet, Elsa, hebrealainen, jonka vala on Jumalan kautta. Emmanuel, hebrealainen, Jumala kanssamme. Emma, muinaiskandinaavinen, mehiläinen. Engelbert, Engelbrekt, latinalainen ja germaanilainen, enkelinkirkas. Enok, hebrealainen, pyhitetty. Erik, Erika, muinaiskandinaavinen, aina rikas. Erland, muinaisgermaaninen, muukalainen. Ernst, saksalainen, vakava. Esaias, hebrealainen, Jehovan apu. Ester, kreikkalainen, tähti. Eugen, Eugenia, kreikkalainen, jalosyntyinen. Eufemia, kreikkalainen, hyvämaineinen. Eufrosyne, kreikkalainen, ilo. Eva, hebrealainen, elää. Evald, muinaiskandinaavinen, kaikkivalta. Fabian, latinalaisesta sanasta faba, palko. Fanny, lyhennetty muoto nimestä Francisca. Felix, latinalainen, onnellinen. Ferdinand, muinaissaksalainen, sotauskallus. Fjalar, muinaiskandinaavinen, tunturilainen. Philip, kreikkalainen, hevosystävä. Flora, latinalainen, kukoistava. Francesca, Franciscus, latinalainen, ranskalainen. Fredrik, Fredrika, muinaissaksalainen, rauhallinen. Frida, muinaiskandinaavinen, rauha.
Fridolf, muinaissaksalainen, rauha, susi. Fritjof, muinaisskandinaavinen, rauha, varas. Fritz, eräs lyhennetty muoto nimestä Fredrik. Gabriel, hebrealainen, Jumalan sanansaattaja. Georg, Yrjö, kreikkalainen, maanviljelys. Gerda, muinaisskandinaavinen, aidata. Gertrud, islantilainen, sotaimpi. Gottfried, muinaissaksalainen, Jumalan rauha. Gottlieb, saksalainen, Jumalalle rakas. Gunilla, muinaisskandinaavinen, taistelu. Gunnar, muinaisskandinaavinen, sodassa mainio. Gustav, Gustava, muinaisskandinaavinen, Neron noja. Hanna, oikeastaan sama kuin Anna. Harald, muinaisgermaaninen, korkea valta. Hedvig, muinaisgermaaninen, sotajumalan taisto. Helena, kreikkalainen, tuli soihtuu. Hemming, muinaisskandinaavinen, kostaja. Henrik, Henrikka, muinaissaksalainen, kotipäällikkö. Herbert, muinaissaksalainen, sotakirkas. Herman, muinaissaksalainen, sotamies. Hilda, muinaisskandinaavinen, taistelu. Hilma, muinaisskandinaavinen, sotia. Jalmar, muinaisskandinaavinen, kypärillä varustettu. Hugo, muinaisskandinaavinen, nero. Iida, ruotsalaisesta sanasta id, suomeksi vireys. Iisak, hebrealainen, ilon lapsi. Inés, espanjalainen muoto nimestä Agnes. Ingeborg, muinaisskandinaavinen, nuori linna. Ingemar, muinaisskandinaavinen, nuori mies. Ingrid, muinaisskandinaavinen, nuori suopea. Irene, kreikkalainen, rauha. Isabella, hebrealainen, ei yhtyvä, siveä. Israel, hebrealainen, Jumalan kanssa taistellut. Ivar, lyhennetty nimestä Ingvar, muinaisskandinaavinen, nuori turva. Jakob, hebrealainen, pitää kantapäistä. Jeesus, hebrealainen, auttaja. Joel, hebrealainen, Jumalan avulla. Johan, Johannes, Janne, Hannes, Hans, hebrealainen, Jehova lahjoittaa. Johanna, katso edellistä. Joonas, hebrealainen, kyyhkynen. Josef, Josefina, hebrealainen, hän lisää. Josua, hebrealainen, auttaja. Judas, hebrealainen, ylistetty. Julius, Julia, kreikkalainen sanasta julos, joka merkitsee haiven. Karl, Karoliina, muinaissaksalainen, mies. Kasimir, venäläinen, rauhan välittäjä. Kasper, persialainen, aarteen vartija. Katarina, kreikkalainen, siveä. Clara, latinalainen, kirkas. Christopher, kreikkalainen, Kristuksen kantaja. Kuno, muinaissaksalainen, rohkea. Lambert, muinaissaksalainen, maan mainio. Laura, latinalaisesta sanasta laurus, laakeri. Laurentius, Lorenz ja Lars, kuten Laura. Leila, arabialaisesta sanasta lailu, yö. Leo, Leontius, latinalainen jalopeura. Leonard, Lennart, latinalais-goottilainen jalopeuran sydän. Leopold, muinaissaksalainen, väkivahva.
Letitia, latinalainen ilo. Lucas, Lucia, latinalaisesta sanasta lux, valo. Ludwig, Louis, Lovisa, muinaissaksalainen, mainekiista. Lydia, kreikkalainen, Lydiasta kotoisin. Magdalena, hebrealainen, Magdalasta kotoisin. Magnus, Maunu, latinalainen, suuri. Malvina, keltilläinen, kulmakarva, hempeä. Margareta, Greta, kreikkalainen, helmi. Maria, Maija, arabialainen, hitaus. Martta, kaldealainen sanasta maare, isäntä. Martinus, Martti, latinalainen sanasta Mars, sotajumala. Mattias, Matti, hebrealainen, lahja. Matilda, Tilda, muinaissaksalainen, vallankiista. Maurits, latinalainen sanasta Maurus. Maximilianus, Max, latinalainen Maximus, suurin. Melker, hebrealainen sanasta Melek, kuningas. Mikael, hebrealainen ken kuin Jumala. Minna, muinaissaksalainen lempi. Miranda, latinalainen ihmeteltävä. Näni, englantilainen muoto nimestä Anna. Natalia, latinalainen sanasta natalis, syntyä koskeva. Nikolai, Niilo, kreikkalainen kansanvoittaja. Nina, eräs muodostelma nimestä Anna. Octavia, latinalainen sanasta octavus, 8. Olga, venäläinen, johtuu kantanimestä Oleg. Olivia, latinalainen sanasta olea, oliivi. Ulof, anglosaksilainen, Jumalan lahja. Oskar, anglosaksilainen, Jumalan keihäs. Ossian, gaelilainen, opettajan loihtu. Otto, Ottilia, muinaissaksalainen sanasta ot, tavara. Paavo, katson nimeä Paulus. Patrik, latinalainen sanasta patricius, ylimys. Paulus, Paavo, Paul, kreikkalainen, vähäinen. Pietari, Peter, Petrus, kreikkalainen, kallio. Pius, latinalainen, hurskas. Pontus, kreikkalainen, meri. Primus, latinalainen, ensimmäinen. Prosper, latinalainen, onnellinen. Quintus, latinalainen, 5. Ragnhild, muinaiskandinaavinen, taistelussa vastustamaton. Regina, latinalainen, kuningatar. Reinhold, muinaissaksalainen, väkevästi hallitseva. Richard, Riku, muinaissaksalainen, rikas, kova. Robert, muinaissaksalainen, ylistyskirkas. Roger, muinaissaksalainen, ylistyskeihäs. Roland, muinaissaksalainen, ylistysmaa. Roosa, latinalainen, ruusu. Rudolf, Rolf, muinaissaksalainen, ylistyssusi. Saara, hebrealainen sanasta sarar, hallita. Samuel, hebrealainen, kuulla Jumalaa. Saul, hebrealainen, valittu. Sebastian, kreikkalainen, kunnioitettava. Selim, arabialainen, lempeä. Selma, gaelilainen, naama, sievä. Seth, hebrealainen, perä. Severi, Severin, latinalainen sanasta severus, ankara.
Siegfried, muinaissaksalainen, voittorauha. Signe, muinaisskandinaavinen, voitto, uusi kuu. Sigrid, Siiri, muinaisskandinaavinen, voittoon halukas. Sigurd, muinaisskandinaavinen, voiton turva. Simon, hebrealainen, rukouksien kuuleminen. Sofia, kreikkalainen, viisaus. Stella, latinalainen, tähti. Sten, muinaisruotsalainen, kivi. Stefanus, Tapani, kreikkalainen seppele. Susanna, Sanna, hebrealainen, lilja. Svante, muinaisruotsalainen, pieni joutsen. Sven, muinaisskandinaavinen, nuorukainen. Tekla, kreikkalainen, Jumalan kunnia. Theodor, kreikkalainen, Jumalan lahja. Theofron, kreikkalainen, Jumalan mieli. Teresia, kreikkalainen, metsästäjätär. Thor, Tuure, skandinaavinen Jumalan nimestä Thur. Tobias, hebrealainen, hyvä Jehova. Torsten, yhdistetty nimestä Thur ja Steen. Tuomas, hebrealainen sanasta Theom, kaksoinen. Tyko, kreikkalainen sanasta tyke, autio. Ulrik, Ulriikka, Ulla, muinaissaksalainen, maa rikas. Uno, latinalainen sanasta unus, ainoa. Urania, kreikkalainen sanasta uranos, taivas. Urbanus, latinalainen, sivistynyt. Valdemar, Volmar, muinaisskandinaavinen, mahtimies. Valentin, latinalainen sanasta valere, voida hyvin. Valfrid, muinaisskandinaavinen, sotarauha. Vappu, Valbori, muinaisskandinaavinen, sotalinna. Werner, muinaissaksalainen, suojelija. Victor, Victoria, latinalainen sanasta Victor, voittaja. Virginia, latinalainen sanasta Virgo, neitsyt. Viva, Vivica, latinalainen sanasta vivus, elävä. Yrjö, suomalainen muoto nimestä Georg. Zakarias, hebrealainen, Jehovan muistama. Tietäjä. Nukkuminen talvella. Vanha sananlasku sanoo, että ihmisen pitää 8 tuntia työtä tehdä, 8 tuntia lepoa nauttia ja 8 tuntia unta ottaa kellon 2 kiertäessä, jotta terveenä pysyy. Tämä koskee täysikasvuisia ihmisiä. Lapset tarvitsevat enemmän unta, hyvin vanhat taas vähemmän kuin keski-ikäiset. Meillä täällä pimeässä Pohjolassa nukutaan talviseen aikaan enemmän kuin 8 tuntia, mutta se on terveelle ihmiselle tarpeetonta ajantuhlausta. Huone, jossa maataan, olkoon kyllin viileä ja ilma puhdasta. Muutoin saattaa tapahtua, että aamulla ylös noustessa pää on raskas ja työhön ryhtyminen tuntuu vastenmieliseltä. Ilma huoneessa ei täydellisesti puhdistu, ellei usein käytä makuuvaatteita raittiissa ilmassa. Ne ovat lähinnä vastaanottamassa niitä ruumiista eroavia aineksia, jotka ihon kautta poistuvat, esimerkiksi hikeä. Jos joka aamu vuoteita järjestäessä huiluttaa edes lakanat ja peitteet raittiissa ilmassa, niin on uni yöllä makeata ja vaatteet tuoksuvat puhtailta kuin vastaikään liinakaapista otetut. Usein pidetään vaarallisena viedä makuuvaatteita talvella kylmään ilmaan, mutta tämä vaara on helposti poistettavissa siten, että vaatteet tuodaan heti sisään, kun on piiskattu ja harjattu, joka on muuten heti vaatteet ulos vietyä tehtävä, sillä kun vaate kylmenee, niin se samalla hiukan kostuu ja pöly tarttuu kiinni. Tietäjä. Nuoriso ja teatteri.
Kukaan ei muistaisi ensimmäistä teatterissa käyntiään lapsuuden ajoilta, varsinkin jos nähty kappale oli omiansa herättämään lapsen uinuvan taipumuksen suureen ja kauniin ihailuun. Tästä ei kumminkaan seuraa, että ahkera teatterissa käynti lapsia ja nuorisoa hyödyttäisi. Päinvastoin se laimentaisi lapsen vilkasta mielikuvitusta, kyllästyttäessään lapsen vaihtelevaa mieltä aivan kuin mieliruoka, joka liiaksi nautettuna tympäisee. Ehdottomasti mielikuvitusta kuolettavaa on, jos lapsi saa aikaiseen oppia tuntemaan näyttämön salaisuudet, sen koneiston ja keinotekoisen loiston. Silloin näytelmä kadottaa lumoavan voimansa, joka eheästi ja sopusointuisesti vaikuttaa ainoastaan sellaisten lasten ja nuorison mieleen, joille tuo korean verhon takainen maailma on vallan tuntematon. Ihmisellä on myötä syntynyt taipumus näyttelemiseen. Ennen kuin lapsi on ruumiillisilla silmillään saanut nähdä näyttämöllä tai edes kodissaan esitettävän mitään näytelmää, saattaa hän nukillaan ja leikkikaluillaan näytellä kokonaisia historioita. Sama taipumus esiintyy lasten keskinäisissä leikeissä, kun he luetun ja nähdyn mukaan jäljitellen ympäristönsä elämää esittävät pienen ymmärrettävän näytelmän. Tällaisista lapsista saattaa kehittyä näytelmäkirjailijoita. Joka tapauksessa tulevat he kuulumaan siihen osaan yleisöä, joka käsittää ja kannattaa näytelmätaiteen puhdasta aatteellisuutta, ollen sen vahvimpana sointupohjana. Tällaisilla luonnonlahjoilla varustettuun lapseen vaikuttaa näytelmä, joka muille suo vaan virkistävän hetken niin valtavasti, että koko hänen henkinen kehityksensä saa siitä sysäyksen. Minkälaisia kappaleita voi lapsille esittää? Satunäytelmiä sanotaan, niin luullaan, ja siksi kiedotaan yksinkertainen satu niin komeaan, koreaan ja monimutkaiseen ympäristöön kuin suinkin. Tämä monipuolinen vilinä väsyttää lapsen kehittymätöntä älyä. Itse satu ja sen juoni, joka äidin, mummon tai tädin kertomana oli pitänyt pienet kuulijansa jännityksessä, häviää näyttämön kirjavuuden vuoksi ja lapset ovat tarkkaamattomia. Tällaisen näyttelemisen kasvattava vaikutus on hyvin pieni tai ei juuri mitään. Mikä olisi sitten sopivaa isompain lasten nähtäväksi? Usein pidetään leikillisiä kappaleita lapsille hyvinä, mutta lapsi ei käsitä huumoria, siihen tarvitaan koko joukko elämän viisautta. Vielä vähemmän saattaa lapsen tajuntaa sälyttää uuden aikaisen draaman tunteita repiviä elämänkohtauksia. Mitä heille sitten annetaan? Sillä nuoriso on kiitollista yleisöä ja heidän pitää tulla osallisiksi näytelmätaiteen sivistävästä vaikutuksesta. Ajatelkaamme oman elämämme aamua, mikä silloin viehätti seikkailut ihanteellisissa, jännittävässä muodossa, hyvien ja pahojen voimien taistelu, jossa hyvä pääsi voitolle, taikka ellei se käynyt päinsä, piti hyvyyden puolesta sortuvan sankarin esiintyä yliluonnollisessa loistossa. Kertomusten johdonmukaisuus ja hieno kehittely on tehotonta nuorison suhteen. Heidän älynsä ei ole siksi vielä kehittynyt. Ei ole siis ehdottomasti tarpeellista nuorison nähdä ainoastaan klassillisia mestariteoksia. Kappale on sopiva, jos se voi herättää hyviä ja jaloja tunteita. Yhtä paljon kuin nuoriso tarvitsee teatteria, kaipaa teatteri nuorisoa. Monet huonot helykappaleet pyyhittäisiin esitettäväin joukosta, jos nuorison sallittaisiin kehittää kauneuden aistiaan ja mielikuvitustaan näytelmätaiteen avulla. Sillä ei mikään muu taide niin läheisesti yhdistä kauneutta ja todellisuutta kuin näytelmätaide. Juuri sen vuoksi sen vaikutus nuorisoon onkin niin voimakas. Ja toiselta puolen nuorison reipas ja terve innostus auttaa näytelmätaidetta säilyttämään ohjelmansa puhtaana ja tositaiteellisena. Ei pidä luulla, että teatteri täten tulisi valitsemaan kappaleita, jotka tyydyttävät vaan epäkypsiä ihmisiä. Päinvastoin kehittymätön on vaan sellainen yleisö, joka ei voi eikä haluakaan päästä jaloon innostukseen. Sellainen yleisö haluaa nähdä kappaleita, joilla ei ole mitään taiteellista eikä runollista arvoa. Tietäjä. Omenoita voi kuoria kätevimmin siten, että ne hetkeksi pistetään kuumaan veteen. Kuoren voi silloin nyppiä pois hentona kettona. Tietäjä. Ompelukoneen hoito. Jos konetta käytetään ahkerasti joka päivä, on se 2 viikossa puhdistettava. Puhdistus on tehtävä seuraavaan tapaan.
Koneen öljykannusta kaadetaan jokaiseen koneen reikään paloöljyä ylä- ja alaosaan sekä kaikkiin koneen sisimmäisiin osiin. Samalla pyöritetään konetta nopeaan edestakaisin. Näin saadaan vanha kovettunut koneöljy irtautumaan. Kun se on pois pyyhitty, kaadetaan öljykannulla hyvää koneöljyä rattaisiin ja reikiin. Puhdistuksen jäljestä ei pidä jättää konetta rasvaamatta eikä puhdistaessa käyttää öljyn ja paloöljyn sekoitusta. Tietäjä. Paleltuminen. Paleltuessa vetäytyvät verisolut ensiksi kasaan, joten paleltunut iho on ihan valkeata. Muutamilla ovat sormenpäät niin arat, että verrattain vähän tarvitsee kylmää, kun jo verisolut vetääntyvät kasaan. Seuraava aste paleltumisessa on verisolujen laajentuminen. Silloin paleltunut iho käy tulipunaiseksi ja turpoaa, tuottaen pistävää kipua tai polttavaa särkyä. Toisinaan, jos paleltunut ruumiinosa äkkiä lämmitetään, tuottaa se kovia tuskia. Lievästi paleltuneista kohdista häviää kyllä ainaiseksi tuo punottaminen ja turpoamisen taipumus jo muutaman päivän kuluttua. Mutta usein kestää sitä vuosikausia sellaisissa ruumiin osasissa, jotka ovat alttiita ulkoilman vaikutuksille, niin kuin nenä, korvat, poskipäät ja sormenpäät. Pahasti paleltunut iho on tummanpunainen, vähän sinertävä ja rakoille vetääntynyt. Kylmettyminen ja paleltuminen voi tapahtua hyvinkin vähässä kylmyydessä, jos on pakotettu pysymään liikkumatta. Mutta ahkerasti liikkeellä ollen voi ihminen hyvin kestää kylmää -42–45 celsiusta. Millä ruumiin lämmön asteella elo ihmisessä lakkaa, ei ole tunnettu. Eräs etävä lääkäri Tilman Leipzigistä on huomannut, että juopuneena löydetyt, joiden ruumiin lämpö oli alentunut 25–24 celsiusasteen tavallisesta 37 celsiusasteesta, vielä virkosivat eloon. Paleltunutta hoitaessa on ennen kaikkea huomioon otettava, ettei paleltunutta kohtaa liian äkkiä lämmitetä. Kun kauttaaltaan kylmettynyt eli paleltunut ihminen löydetään, on hän nopeasti riisuttava ja vietävä kylmään eli viileään huoneeseen ja peitettävä lumella, ainoastaan nenä ja suu on jätettävä vapaaksi. Ellei ole lunta, käytettäköön kylmään veteen kastettua vaatetta siksi kunnes kylmyyden tuottama kankeus katoaa. Silloin peitettäköön hänet kylmään vuoteeseen. Paleltunutta liikutellessa pitää hyvin varoa, ettei loukkaa jäseniä. Jos paleltunut voi niellä, annettakoon hänelle runsaasti alkoholijuomia. Näin on meneteltävä siksi, kunnes lääkäri ehtii paikalle. Tietäjä. Palohaavoja parannettaessa on hyvä muistaa erästä keinoa, jota aina voi käyttää ja joka kokemuksesta on huomattu hyvin tehokkaaksi. Ei tarvitse muuta kuin sirottaa tavallisia vehnäjauhoja palaneeseen paikkaan. Koska palohaavain päälle aina muodostuu märkyyttä, niin imeytyy tämä helposti jauhoihin, jotka sitten muuttuvat taikinaksi ja estävät ilman vahingollisen vaikutuksen. Kuitenkaan ei ole hyvä, että märkyys kokonaan estyisi juoksemasta, eivätkä vehnäjauhot vaikutakaan näin estävästi, kun sitä vastoin rasvaisissa aineissa, joita myös käytetään palohaavain parantamiseksi, on juuri tämä haitallinen sivuvaikutus. Tietäjä. Parta. Kysymys on, pitääkö partaa vai olla pitämättä? Ennen tämä oli hyvin vakava kiistakysymys, mutta nyt se on makuasia. Ainoa seikka, joka voidaan esittää partaa vastaan, on se, että parran vuoksi miehen ulkomuoto voi käydä siivottomaksi. Mutta tämäkin moite raukeaa, kun ottaa huomioon, että partaa on yhtä helppo hoitaa kuin tukkaa. Niitä asianhaaroja, jotka partaa puoltavat, on monta. 1. Luoja on parrankin luonut jotakin hyödyllistä tarkoitusta varten. 2. On epäjohdonmukaista ajella leuka, vaan ei päälakea. 3. Parron ajo on kiusallinen ja toisinaan tuskallinenkin temppu, joka sitä paitsi vie paljon aikaa. 4. Parta suojelee kaulan ja suun elimiä, estäen siten rintatautia ja reumatismia, jotka helpommin ahdistavat parrattomia. Mitä taas niiden onnettomien tilaan tulee, joilla ei ole partaa ollenkaan, niin on heidän tyytyminen kohtaloonsa, sillä kaikki keinottelijain tarjoamat parran kasvattajat ovat pelkkää petosta. Tietäjä.
Peilin lasin hyvyys ja paksuus saadaan selville siten, että valkea nimikortti pannaan syrjittäen lasin päälle. Jos kortin väri on yhtäläinen kuvassa kuin todellisuudessa, on lasi puhdas ja selvä. Se väli, joka on kortin ja kortin kuvan välillä, on puoli lasin paksuutta. Tietäjä. Pese kahvinpavut ennen paahtamista. Kaadetaan höyreätä vettä, ei kuumaa, pavuille ja helistetään hiukkasen ja levitetään sen jälkeen puhtaalle liinalle lämpimään paikkaan kuivamaan. Elleivät pavut ole kuivia, syntyy paahtaessa höyryä, joka poistaa kahvin mieluisan tuoksun. Kuinka tarpeellinen kahvin kylvettäminen on, sen huomaa parhaiten, kun tarkistaa pesuvettä. Usein värjätään huonoja kahvilajeja, joten ne näyttäisivät paremmilta kuin ovat ja käytetty väriaine on terveydelle haitallista. Sekin tulee pestessä poistettua. Tietäjä. Pianon hoidosta. Piano on pidettävä kuivassa lämpimässä huoneessa sellaisessa paikassa, mihin ei viimaa pääse. Ei pidä panna neuloja soittokoneen päälle. Ne putoavat helposti kantta nostaessa koneen sisään ja valovat kielien väliin, jossa ne soittaessa pitävät surisevaa ääntä. Samoin ei pitäisi säilyttää raskaita kirjoja eikä nuotteja pianon päällä, koska ne häiritsevät soittokoneen sointuvaa ääntä. Piano olisi viritettävä joka toinen kuukausi huolimatta siitä, käytetäänkö sitä tai ei. Pianinon ääni on lujempi sen ollessa pari tuumaa irti seinästä. Jos joku kieli alaspainettuna ei ponnahda takaisin, on huone, jossa konetta säilytetään kostea. Pieni tangentti, johon vasara koskettaa, on turvonnut. Tietäjä. Pienten lasten ravinto. Parasta ravintoa pikkulapsille on tietysti äidin maito. Rintalapset kehittyvät nopeammin kuin lehmän maidolla ruokitut, eivätkä ole arkoja tauteja saamaan. Häiriöt ruoansulatuksessa ovat harvinaisia. 100 rintalapsesta kuolee vuosittain 10-17, jota vastoin 100 keinotekoisesti ruokitusta lapsesta kuolee 82, 87 tai 89 vuosittain. Tämä kehoittaa kutakin äitiä pitämään pyhänä velvollisuutenaan pienokaisten ruokkimista luonnollisimmalla tavalla, äidin maidolla. Ellei äiti mitenkään tätä velvollisuuttaan voi täyttää, niin on vieraan imettäjän hankkiminen silloin toivottava sellaisissa perheissä, joiden varallisuus sen myöden antaa. Useissa tapauksissa on kumminkin lasten keinotekoinen ruokkiminen ainoana turvana. Silloin on parasta käyttää lehmän maitoa. Se on ainelaatunsa puolesta eniten äidinmaidon kaltaista. Rasvan määrä on kummassakin jotensakin sama, mutta munan valkuaisainetta on äidinmaidossa vain 1/3 siitä, mitä lehmänmaidossa on, jota vastoin äidinmaidon sokerimäärä on puolta suurempi, mutta suola-aineksia tuskin 1/3 siitä, mitä lehmänmaidossa. Suurin eroavaisuus on kumminkin maidon munanvalkuaislaadussa. Äidinmaidossa on se sellaisessa muodossa, että lapsi sen kevyemmin sulattaa ja tarkemmin hyväksensä käyttää. Pahin epäkohta lehmänmaidon käyttämisessä on sen epäpuhtaus, joka on joko maidossa itsessään tai liittyy siihen lypsettäessä käsistä, astioista, ilmasta ynnä muista likaisia aineksia. Maidon keittämistä on jatkettava vain 15 minuuttia kiehumisen alkamisesta. Pitempi keittäminen ja suurempi kuin 100 asteen kuumuus vahingoittaa maitoa. Lehmää lypsettäessä on huomioon otettava, että utareet puhdistetaan, desinfisioidaan, samoin kädet ja astiat hyvin tarkasti. Maito on tarkastettava tuon tuostakin, samoin lehmä, josta se lypsetään, jotta voitaisiin olla turvassa tuberkeleilta. Ennen kaikkea on lehmien navetta pidettävä erittäin siistinä. Ainoastaan puhtaasta navetasta saadaan puhdasta maitoa. Tietäjä. Punaiset kasvot talvella. Kylmällä talvisäällä muuttuu muutamain ihmisten kasvot väriltään punaisiksi, jopa sinertäviksi. Tämä ei ole ainoastaan ihon arkuutta,
Syynä on useimmiten ihon huono verenkulku, joka riippuu siitä, että kylmyys ehkäisee pienten ihojänteiden ja verisolujen vaikutusta. Samoista syistä ovat kädet sinipunaiset. Parhaiten tässä tapauksessa auttaa kysymyksessä olevien ruumiinosien hierominen sekä terveyttä tuottavan elintavan noudattaminen, sillä ilman sitä ei hierominen mitään vaikuta. Siten pitäisi usein pestä kylmällä vedellä ja hieroa karkealla pyyhkeellä. Tärkeintä on syödä hyvää voimakasta ruokaa, ahkeraan olla liikkeellä ja karaista ruumista kylmillä kääreillä ja huuhtomisella, jonka ohessa pitää nopeaan päästä lämpimäksi hieromisella ja reippailla liikkeillä. Jalat ovat aina pidettävä lämpiminä, sillä jos jalat ovat kylmät, tahtoo veri nousta päähän. Erittäin on naisten huomattava, että ahtaat vyöt ja nauhat sekä varsinkin kureliivi ovat välttämättä poistettavat. Ellei sitä tehdä, ei edellä mainituista parannuskeinoista ole mitään apua. Tiedämme kyllä, etteivät mitkään järkevätkään seikat ole voineet kureliiviä karkoittaa, mutta koska nyt vedotaan toiseen, yhtä tärkeään viehättämisominaisuuteen, niin eiköhän nyt olisi jonkun verran onnistumisen toivoa. Kauniin ihon luulisi olevan enemmän arvoisen kuin puristettu vartalo, eikö totta? Tietäjä. Puolan varsista keitetään pohjoisessa Ruotsissa kahvin. Tapa kuuluu olevan niin yleinen, että se on osaksi karkoittanut sieltä oikean kahvin juonnin. Puolan varret puhdistetaan hyvin, juuret ja multa poistetaan tarkasti ja varret kuivatetaan uunissa. Juomaa valmistetaan aivan samalla lailla kuin teetä. Keittäessä pannaan hiukan kaneelia sekaan. Samoista varsista voi keittää 2 tai 3 kertaa. Ensimmäisellä kerralla kuuluu saavan huonoimpaa varsien antaessa liian väkevän maun. Juomaan kaadetaan juodessa kermaa niin kuin kahviinkin ja nautitaan sokerin kanssa. Tietäjä. Rauta ihmisen ravinnossa. Tunnettu on, että ihminen tarvitsee erilaisia aineksia ravinnokseen. Suoloilla on hyvin tärkeä sija ravintoaineiden joukossa. Paitsi ruokasuolaa, jota käytetään useimmissa ruokalajeissa, ja muita kemiallisia aineksia nystyröiden ja luiden muodostamista varten, on rauta välttämätön aines ruumiin ravintona. 100 grammassa munanvalkuaista on hyvin vähän rautaa. Lehmänmaidossa on 30% siitä, nimittäin 100 grammaa kohti, riisissä 1,5, perunassa 1,6, omenassa 2,0, penaatissa 4,5, munanruskuaisessa vuoden aikaan mukaan 10, aina 22,5 milligrammaan. Eniten rautaa sisältävät munat hautoma-aikana. Tietäjä. Seinäpaperit irtaantuvat tavallisesti uunien vierestä lämpöisistä paikoista. Tämä voidaan estää panemalla kourallinen suolaa liisteriin, jolla paperit kiinnitetään seinään. Tietäjä. Senappia on aina säilytettävä lasi- tai porsliiniastiassa. Koska senappia tavallisesti sekoitetaan etikkaan, muodostuu pian vihreätä ruostetta, jos se joutuu metallin yhteyteen. Tietäjä. Siili on muutamissa suhteissa hyödyllinen eläin. Se on kyykäärmeen pahin vihollinen, tappaa pelloilta ja puutarhoista rottia, myyriä, matoja, toukkia, etanoita ynnä muita. Yksi paha puoli sillä on, se syö linnunmunia ja pieniä linnunpoikasia, joten se on joutunut metsämiesten vihoihin. Tietäjä. Silkkikankaitten pesu. Kun kangas on ratkottu ja kaikki neulokset poistettu, harjattu ja hyvin oijottu, eroitetaan valkeat ja kirjavat pestävät silkkikankaat. Ja neulutaan kumpikin laji erikseen pitkillä harsimispisteillä yhteen. Pesupöytä kastetaan ja silkkikangas levitetään pöydälle.
Kaikki likapilkut poistetaan saippualla ja vaahdoksi vatkatulla munanvalkuaisella, riippuen siitä, minkälaisia likapilkut ovat. Jos silkki on valkeata tai yksiväristä, hivutetaan siihen saippuaa ja kiedotaan lujasti kavun ympäri, pannaan pesusoikkoon ja kaadetaan haaleata vettä päälle. Kapua silitetään kädellä ja huuhdellaan, kunnes suurin likaisuus on saatu lähtemään. Sitten otetaan kangas pois kavulta, saippuoidaan uudestaan ja kiedotaan taas kavun ympärille, jossa sitä valellaan kylmällä vedellä siksi, kun vesi puhtaana siitä valuu. Sitten märkä silkkivaate levitetään sileälle puhtaalle liinakankaalle. Kiedotaan kovaan kavun ympärille tai mankeloidaan, jonka jälkeen se levitetään lämpimään huoneeseen kuivumaan. Ruudullisia ja raidallisia sekä muita kirjavia silkkikankaita pitää pestä kutakin erikseen ja hieroa pesusienellä aivan kuin huntuja pestessä. Sillä jos värit sattuvat olemaan arkoja, voivat ne helposti sekaantua. Jokainen kappale on yksinkertaisena levitettävä pesupöydälle ja hierottava pesusienellä. Jos kangas on koruompelulla neulottu, vaikka kulta- tai hopealangalla, voidaan menetellä samoin. Mutta silloin ei sitä saa kavulle kietoa, vaan on nurjalta puolelta hiestattava sienellä ja kämmenellä. Kun vaate on puhdasta ja se on hetken roikkunut kuivamassa, silitetään lämpimällä raudalla, pitää varoa sillä silkki palaa sukkelaan. Alustana käytetään pehmeätä villavaatetta. Palamisen voi välttää silittäessä pitämällä hienoa liinaa kankaan päällä. Kun ilman liinaa silitetään, vaaditaan silittäjältä näppäryyttä ja tottumusta. Tietäjä. Sinkkiset kylpyammeet säilyvät hyvin, jos ensin lasketaan kylmää vettä ja sitten vasta kuumaa. Kuuma vesi haurastuttaa sinkin, vetää sen rakoille ja särkee. Tietäjä. Sokeita on 100 000 henkilöä kohti. Bulgariassa 315, Irlannissa 260, Intiassa britannialaisessa 224, Portugalissa 205, Argentiinassa 202, Venäjällä 196, Suomessa 156, Kapmaassa 153, Espanjassa 150, Norjassa 130, Itävalta-Unkarissa 91, Ranskassa 88, Englannissa 87, Ruotsissa 82, Belgiassa 81, Yhdysvalloissa 80, Italiassa 75, Saksassa 71, Kanadassa 62, Tanskassa 53, Alankomailla 47. Tietäjä. Suunhoidosta. Useimmat vatsataudit voidaan estää ja tyhjäksi tehdä suunhoidolla. Suu on huuhdottava tehokkaalla tavalla, ei leväperäisesti tai hätiköimällä niin kuin usein tehdään. Huuhtominen on suoritettava 2 päivässä, aamulla pestessä ja illalla ennen maatapanoa. Varsinkin pitäisi tupakoitsijan ottaa tämä huomioonsa ja kaikkien, joilla on koloja hampaissa. Valitettavasti meillä ei ole tapana joka ruokailun jälkeen huuhtoa suuta. Se olisi verrattoman tärkeä ja hyvä tapa. Suuta huuhdottaessa ei pidä sujahuttaa vettä kevyesti suussaan ja sitten sylkeä pois. Vesi on lujasti ja vauhdilla vedettävä poski- ja suulihaksien avulla hampaiden välitse edestakaisin ja sitten vasta poistettava. Niin poistetaan lima- ja ruoanjätteet suuontelosta, jossa ne muuten pahentuvat, pilaten hampaat ja tuoksuvat pahalta. Suun huuhdinvesi saa olla höyreätä, se on hiukan lämmintä. Kylmä vesi on pahaa. Välttämätöntä on myöskin ruoan jälkeen kaivaa pois jätteet hampaiden raoista. Hammastikku saa olla puinen tai sileä norsunluinen. Veitsellä ja kahvelin kärjellä kaivaminen on hyljättävä. Ainakin joka ilta on hampaat pestävä harjalla, ei ainoastaan etuhampaat, vaan kaikki hampaat päältä ja sivuilta. Harjatessa on huuhdinvesi pidettävä suussa, jotta se heti ottaa itsensä irroitetun lian, joka ei silloin harjan räiskyttämänä siirry kuivassa suussa paikasta paikkaan.
Hammasharja olkoon pehmeähkö, kova vahingoittaa hammaskiiltoa. Jokaisella perheenjäsenellä pitää olla tietysti oma hammasharja. Lopuksi on kurkkua huuhdottava. Vesi lasketaan hiljalleen niin alas kuin sietää voidaan, kun se alkaa kutittaa, syljetään se pois. Koriseminen kurkkua huuhtoessa on aivan tarpeetonta. Huuhtoessa voivat ne, joilla on terve vatsa ja hyvät hampaat, käyttää pelkkää vettä, jota vastoin huonovatsaisten ja hammasvioista kärsivien on paras käyttää stomatoli- tai thymoliliuosta. Tietäjä. Syö terveydeksesi. Kevyt ja hauska mieliala antaa ruokahalua ja auttaa hyvinvointiin. Sitä vastoin suru ja paha mieli tekee katkeraksi jokaisen suupalan, jonka syömme, ja laihduttaa. Ehdottomasti ruoka sulaa paremmin katsellessa kaunista näköalaa omasta akkunasta kuin istuessa vankilan tai luostarin kammiossa, on eräs lääkäri sanonut. On usein tehty se huomio, että määrätyt häiriöt ruoansulatuksessa ovat aiheutuneet erilaisista mielenliikutuksista, peljästyksestä, suuttumuksesta ynnä muusta, mitä on kohdannut juuri ruualla ollessa. Yleisenä sääntönä on totuttu pitämään myös vitkaan syöntiä. Hätäisesti syödessä ei tule ruoka kylliksi tarkkaan purruksi, joten sylki, joka on verrattoman tärkeä ruoansulatukselle, ei ennätä sekaantua syötävään. Vatsassa ruoansulatuselimet ja nesteet saavat toimittaa paitsi omaa tehtävänsä vielä hampaidenkin. Kun ruoka tulee kappaleina vatsaan, tuottaa se siellä kipua ja vaivaa. Usein on kiistelty siitä, pitääkö syödessä juoda vai ei ja minkä verran. Lautasellinen lihalientä ruokailua aloittaessa on paikallaan. Se kiihoittaa sulatuselimiä tuottamaan sulatusnesteitä ja herättää täten ruokahalua. Sitä vastoin suurempi nestemäärä, esim. 1/4 ja puoli litraa vettä tai olutta ruoan ohessa nautittuna on vahingollista. Ne sekaantuvat sulatusnesteihin, laimentavat niitä ja estävät siten ruoan sulatusta. Lasillinen hyvää viiniä ei kumminkaan vahingoita. Kaikkein vähimmän välitetään yleensä siitä, miten ollaan heti ruoan jälkeen. Ruoan sulattaminen vaatii juuri sulatuselimiin melkoisen osan ihmisen koko verimäärästä ja sen vuoksi aivoissa on silloin vähemmän verta. Siitä johtuu muun mukana se ilmiö, että suurempien atrioiden jälkeen tuntuu väsyttävältä. Tätä väsymystä me koetamme poistaa kahvin virkistävällä vaikutuksella. Imevässä lapsessa on syönnistä johtunut väsymys niin suuri, että se heti syötyään nukkuu. Mutta samoin eivät vähäveriset, kovin lihavat tai vatsakivun vaivaamat henkilöt tavallisesti voi vastustaa mainittua väsymyksen tunnetta. Onko hyvä, että ruoan jälkeen vähän nukutaan tai tehdään ruumiin liikkeitä? Sitä ei saata jyrkästi väittää. Epäilemättä on liikkeellä olo ruoan jälkeen monesti rasittavaa, eikä todella ole mitään syytä, miksi heti syötyä rajusti voimisteltaisiin. Myöskään ei puolen tai koko tunninkaan lepo ole vahingollista, ellei ihminen ole kovin lihava. Varsinkin on vältettävä henkistä työtä sinä aikana, jolloin aivot ovat verestä tavallista köyhemmät. Tietäjä. Taskukellon hoidosta. Kelloa ei pidä helistellä, ei loukata eikä säilyttää likaisessa paikassa. Koska kellotaskuun kerääntyy pölyä ja roskaa, on se usein puhdistettava. Vähintään joka 3. vuosi on kello lähetettävä puhdistettavaksi kellosepälle. Jos kello on sattunut putoamaan veteen tai muuhun nesteeseen, on se viipymättä lähetettävä puhdistettavaksi ennen kuin se ehtii ruostua. Kello on vedettävä säännöllisinä aikoina kernaammin aamulla, sillä noustaanhan tavallisesti samoihin aikoihin, jota vastoin iltaisin valvotaan epäsäännöllisesti. Sitä paitsi kestää kello paremmin sysäyksiä ja liikkeitä ollen juuri vedetty. Kun kello ei ole mukana, on se ripustettava jonnekin tai pidettävä lappeellaan pöydällä. Varovaisinta on pitää pehmeä vaatelappunen sen alla. Vieteri säilyy täten kauemmin, ei mene poikki. Kellon käyntiin vaikuttaa monet monituiset seikat, muun muassa ilmankosteus. Tietäjä. Tervavesi karkoittaa kasvista kaikki vahingolliset hyönteiset.
Kun niitä alkaa näyttäytyä, huuhdotaan kasvit tarkoin tervavedellä. Tietäjä. Tupakka. Tupakkalehtien eri lajeja nimitetään tavallisesti sen paikan mukaan, josta ne ovat kotoisin, ja ne ovat hyvin eriäviä toisistaan maaperän ja ilmaston vaikutuksesta. Virginian tupakka on väkevintä ja säilyttää kosteutta kauimmin. Sitä käytetään enimmäkseen piipusta poltettavaksi ja nuuskattavaksi. Marylandista saadaan miedompaa ja väriltään vaalean kaneeliruskeaa tupakkaa. Kentuckyn tupakka on väkevyydeltään edellistä keskivälistä. Orinoco-tupakka on vaaleankeltaista, hyvin mietoa ja miellyttävää. Kuubassa kasvavalla tupakalla, joka myös on hyvin mietoa, on omituinen ryytien tuoksu, mutta Saint Domingosta saatu on huonompaa lajia. Hollannin tupakka on myös jokseenkin mietoa eikä tuoksu kovin. Turkin ja Latakian tupakkaa, jotka molemmat ovat mietoja, pidetään suuressa arvossa, samoin Persian tupakkaa, jossa on miellyttävä tuoksu. Tupakkaa valmistetaan tavallisesti 4 tavalla. 1. Lehdet hakataan ja käytetään polttotupakaksi. 2. Lehdet kierrätetään eli kehrätään nuoran muotoon, joten saadaan rulla eli purutupakkaa. 3. Lehdet valutetaan ja kierrätetään toistensa päällä sikareiksi ynnä muiksi. 4. Lehdet jauhetaan jauhoiksi ja valmistetaan nuuskaksi. Polttotupakan tavallisimmat lajit ovat shag, returns ja bird's eye. Ensin mainittua valmistetaan Virginian ja Kentuckyn tupakasta. Toista jäännöksistä, joita muodostuu, kun lehtiä valmistetaan. Ja bird's eye eroaa toisista lajeista siinä, että se sisältää myöskin levyiksi leikattuja lehden suonia. Tietäjä. Tupakoiminen on välttämätön nautinto ja lohdutus mieliharmista ja ikävyydestä sille, joka kerran on siihen itsensä totuttanut. Samoin kuin oopium ja alkoholi poistaa tupakka nälän tunteen. Tupakka voi myöskin kuolettaa taudin siemeniä suusta ja kaulasta. Jokapäiväinen vahvan tupakan polttaminen häiritsee kumminkin tuntuvasti hyvinvointia, tuottaen vatsa- ja kurkkukatarria, vie ruokahalun ja tekee unettomaksi, tuottaa sydämen tykytystä, pyörryttää ja vaikuttaa haitallisesti näköön. Nämä epäkohdat ovat vältettävissä noudattamalla muutamia varokeinoja. Tärkeintä on tietenkin noudattaa kohtuutta tupakan polttamisessa, minkä verran saa polttaa vahingoittamatta terveyttään, sikaaria, paperossia ja piippua. Professori Lacœrin kokeiden mukaan ei näkö kärsi, ellei nauti 25 grammaa enempää tupakkaa päivässä. Sydämen toiminnassa syntyy häiriöitä paljon vähemmästä määrästä, 25 grammaa vastaa noin 5 keskinkertaista sikaaria. Missään tapauksessa ei paatuneimmankaan tupakoitsijan pitäisi polttaa enempää. Tyhjällä vatsalla ei myöskään saa polttaa. Lukemattomien kokemusten mukaan on tultu siihen päätökseen, että polttaminen on vaarattominta heti ruuan jälkeen. Kaikissa tapauksissa on polttaminen ennen suurusta hyljättävä, samoin ennen päivällistä nälän karkoittamista varten. Vielä vaarallisempaa on polttaminen myöhään illalla ja yöllä, jolloin tahdotaan siten unta karkoittaa. Jos tupakoitsijat välttämättä tahtovat polttaa ennen ruokailua, pitää ehdottomasti juoda eli syödä jotakin alle. Kahvi tai kaakao on aivan sopivaa. Tupakin erilainen vaikutus ennen ja jälkeen ruoan riippuu siitä, että polttaminen karkoittaa veren päästä. Tämä huomataan parhaiten polttamista harjoittavista nuorista miehistä tai nuorukaisista. He ovat kalpeita. Tietäjä. Vesi lääkkeenä. Eräs ulkomaalainen tieteellinen aikakauslehti antaa seuraavia neuvoja veden käyttämisestä muutamissa tapauksissa. Kuumaan veteen kastettu ja puserrettu pyyhinliina kurkkumätää sairastavan lapsen kaulaan käärittynä tuottaa helpotusta muutaman tunnin kuluttua. Puhdas pyyhinliina taivutetaan kasaan useampaan kertaan, kastetaan kuumaan veteen, puserretaan äkkiä ja pannaan sille kohtaa päätä, missä hermot ovat ärtyneet ja päätä särkee.
Se helpottaa melkein aina heti päänsärkyä. Samanlaisen menettelyn vatsanpuhistuksen koliikin suhteen on huomattu vaikuttavan vallan hämmästyttävän nopeasti. Ei mikään ehkäise niin sukkelaan verenpakkausta keuhkoihin, kaulatulehdusta tai reumatismia eli kihtiä kuin kuuma vesi, jota tehokkaasti käytetään sairauden alkaessa. Lämpöisen veden juominen sinänsä noin puolta tuntia ennen levolle menoa iltaisin on erinomaisen hyvä keino poistamaan ummetusta ja pehmentämään kovaa vatsaa, sillä kuuma vesi rauhoittaa vatsaa ja sulatuselimiä. Kun tätä menettelytapaa jatkaa muutamia kuukausia ja vaikeammissa tapauksissa puoli tuntia ennen syöntiä juo hitaasti kupillisen kuumaa vettä sekä noudattaa varovaisuutta ruokalajien suhteen, paranee huono ruoansulatus vaikeammissakin tapauksissa. Tavallinen päänsärky häviää melkein heti, jos yhtä aikaa kastelee niskaa ja jalkoja kuumalla vedellä. Tietäjä. Villavaatteiden pesu. Pesussa käytettävän lipeen pitää olla hyvin kuumaa. Poistamaan rasvasta likaa käytetään suopaa ja salmiakkispriitä. Viimeksi mainittu poistaa täydellisesti lian joka paikasta sekä kirkastaa ja selvittää kirjavat värit. Valkeita villavaatteita pestessä käytetään hyvällä menestyksellä suopa- ja boraksiliuosta kiehuvana. Se pehmittää vaatteet ja valkaisee ne uuden värisiksi. Paremmat villavaatteet eroitetaan, valkoiset ja kirjavat pannaan erikseen. Kirjaville laitetaan livettä, jossa on 8 litraa johtovettä ja puoli kiloa parasta suopaa. Tätä liuosta voi tietysti keittäessä laimentaa tai vahvistaa vaatteiden värien kestävyyden mukaan. Kun live on valmiiksi keitetty, jaetaan se 2 pesusoikkoon ja pannaan toiseen salmiakkispriitä, teelusikallinen kutakin live-litraa kohti. Villavaate pannaan ensin siihen soikkoon, jossa on salmiakkispriitä lipeessä, jonka silloin pitää olla niin kuumaa, ettei voi pidellä vaatteita käsillä, vaan on niitä sekoitettava puhtaalla puulla. Vaatteet otetaan jonkun ajan kuluttua pois ja puristetaan tarkkaan ja hierotaan siinä toisessa lipeessä, joka nyt on niin jäähtynyt, että vaatteita voi käsin pidellä, mutta niitä ei saa pusertaa ollenkaan, ainoastaan litistää. Ne pannaan parin karkean pyyhkeen väliin ja likistetään niin kuiviksi kuin suinkin saadaan. Nyt oiotaan kukin vaatekappale oikeaan muotoonsa. Liivit ja ihopaidat venytetään hiukan levylleen ja varsinkin hihat, jotka aina tahtovat käydä pesussa pitkiksi ja kapeiksi. Kun levitetään vaatteet kuivamaan, on hyvin tarkalla pidettävä vaatteen muotoa. Villapaita esimerkiksi on ripustettava nuoralle niin, että se on pitkittäin kaulareiästä helmaan nuoralla. Valkeille villavaatteille pannaan joka livelitraa kohti teelusikallinen hienonnettua boraksia. Muuten menetellään samoin kuin edellisessä. Kun 2 tai 3 vuoroa on pesty, pitää livettä keittää uudestaan ja liven numero 2 on uudistettava. Jos vaatteen sikistymistä tai kutistumista tahtoo välttää, täytyy vaatteet saada äkkiä kuivamaan, joka parhaiten tapahtuu useampaan kertaan likistämällä niitä karkeitten pyyhkeiden väliin. Ei missään tapauksessa saa villavaatteita ripustaa auringonpaisteeseen kuivamaan, silloin ne tulevat koviksi ja karkeiksi. Parhaiten voi niitä kuivattaa hienossa tuulessa ja talvella lämpimässä huoneessa, ei kumminkaan aivan tulisijan lähellä. Tietäjä. Voileipäkakkuja. 1,3 litraa uutta kaljaa, 420 grammaa voita sekä vähän jauhoja sekoitetaan tavalliseksi taikinaksi, sokeria lisätään maun mukaan. Taikinasta leivotaan pieniä ohuita kakkuja ja paistetaan. Tietäjä. Öljylamput valaisevat kirkkaammin, jos veitsenkärjellinen suolaa pannaan öljysäiliöön. Tietäjä. Olet kuunnellut äänikirjan teoksesta Tietäjä, kokoelma käytännöllisiä neuvoja ja tietoja eri aloilta parhaimpien lähteiden mukaan aakkosellisella luettelolla varustettu. Äänikirjan toteutti Karahka Koira Audio. Hyvää elämää!